mikä siinä oli siis muuten 90-luvulla, että piti olla siellä avaruudessa niin kuin koko ajan, meillähän oli siis Tellusnainen biisi. Aivan! Ja meillä on levyn kansi, 3. aste levyn kansi, semmoinen niin kuin, että siinä on niin kuin avaruusraketti ja siinä on niin kuin tämmöiset Spaceman-tyyppiset meiningit. Ja varmaan moni ajattelee, että hitto kun ei mennyt raketilla kuuhun, eikä kyllä siellä taikapeililläkin on varmaan joku Venus. Joo, aikakone ja Movetroni kuule raketilla kuuhun. Moikka, mä oon Joona Nuutinen ja tää on Musapodi. Tänään meillä on kaiken maailman ysärilegendoja täällä vieraana ja puhutaan musiikista. Ajatus oli, että kerrotte vähän niin kuin toistenne tämmöisistä niin kuin mieleenpainuvista biiseistä, mitä ne on teille merkinnyt. Niin kuin te olette kuitenkin seurannut toistenne uraa pitkän aikaa, niin tavallaan mitä ne niin kuin teille on merkinnyt ne biisit? Lähdetkö vaikka Päivi kertomaan? Ai näitten kaikki. Paljonko meillä on ohjelma-aikaa? Riittävästi. Anteeksi, mä poikkean tästä käsikirjoituksesta, että mä nyt valitsin niinku yhden niinku kaikista näistä. Se riittää. Kyllä. Ja jos meidän ohjelma-aika riittää, niin mä voin kertoa kyllä kaikista. Mutta siis ensinnäkin se merkitys on niin kuin, se, että me ollaan tässä pisteessä, että me tehdään niin sanottua promootio meidän tulevia keikkoja ja meidän tulevaa yhteistä kiertuetta varten on jo iso asia sinänsä, että me ollaan kaikki tehty about 30 vuotta hommia ja me saadaan promota nyt tulevaa kevättä ja me ollaan siinä pisteessä, että me saadaan nimenomaan promota kaikki, niin mun mielestä se on helvetin hienoa. Kyllä. Word, kyllä näin tämä tuntuu. Siis nyt täytyy kyllä sanoa täältä näin taas, kun te olette todellakin tahkoneet tätä Suomea 30 vuotta, mutta Maskara ei ole. Et meillä oli se tavallaan siellä 1,5 vuotta ja sitten ollaan oltu muutamia keikkoja, 5 keikkaa niin kuin tässä ja niin kuin muutama tämmöinen comeback-juttu, niin tämä on myös kunnia-asia saada olla teidän mukana ja ehkä kuulla vähän myös, että minkälaista se on oikeasti ollut se 30 vuotta, niin kyllä kiinnostaa. Kyllä. Joo. Mistä tulee pitkiä iltoja, meinaan kun kuulet meidän mitä tarinat. Mitä tarkoitat sillä? Joo. Ja varmaan niitä tulee kirjoihin ja kansiin monellakin ja elämänkertoja. Ja jos mä tästä jatkan, niin merkitsee paljon, koska Ysäri kantautui, konemusiikki kantautui sieltä pikkuhiljaa rohkeasti. Joku otti siitä kopin, he ottivat kopin. Maki otti meillä kopin ja uskoi siihen vahvasti, että tämä tulee jytäämään, mutta aika moni rokkari oli, että mitä hittoa nyt tapahtuu ja katsoo ei vähän kestä kauaa. Siellä ne vetää itsekin nykyään koneet mukana. Ja niin, mutta eipä olisi uskonut, että 30 vuotta sitä samaa, että jatkumo on ollut meillä kaikilla näin pitkä. Ja se, että mitä merkitsee, niin se järjetön tuki, me ollaan hyviä ystäviä. Se on niinku se suuri, ei ole koskaan ollut mitään sellaisia kärhämiä. Tai ei vaikka kuinka olisi joku sanonut, että onko niillä nyt jotain kilpailuhommaa. Ei, kun kaikki on kuitenkin, vaikka se on Ysäriä, niin ihan omanlaistansa. Kyllä. Ja omat oikeastaan, soundit. niin, ja me ei nähty koskaan oikeastaan noilla silloin 90- ja 2000-luvulla samoilla lavoilla. Et nyt vasta kun Ysäri on jäänyt selkeästi vähän niin kuin Karjalan piirakka Suomen elämään, niin nyt sitten kun on näitä yhteiskiertueita, niin on ollut tosi kiva ja muistella. Mä muistan, kun säkin olit ihan nakit siellä Cinderellan käytävällä. Kyllä. Ja sitten se, että se ei ole enää pelkästään sitä, että muistellaan keikkoja ja musiikkia, vaan nyt puhutaan niinku perheistä ja mitä lapset touhuaa ja koirat ja kyllä. kaikki. Niinku, että ja muksut on kavereita. Kyllä, muksut on kavereita samanikäisiä ja, niin on, ja samanrotuisia koiria. Niin. Silleen se on muuttunut vähän siitä 90-luvusta, jos otetaan esimerkiksi nyt Rantarock, missä me ollaan kaikki monesti esiinnytty, niin silloin oltiin silleen omissa leireissä. Me oltiin eri aikaa esiinnyttiin. Me vähän oltiin eri päivinä. Mutta oli meillä vähän sitten silleenkin, niin kuin, että katsottiin vähän silleen kulman alta, että ai noi. Ja mikäs noitten esiintymisaikaa ja miksi noi esiintyy meidän jälkeen. Myönnä pois. Kyllä se vähän silleen oli, mutta sitten taas tavallaan kun kaikki teki ekaa kertaa sitä, niin totta kai sit pitikin vähän, mites noi tekee tämän? Ai ne tekee tämän tollain. Mutta siis mä henkilökohtaisesti sanoin, että mä koin aina kaiken just silleen, että vau, mageeta, onpa hienoa. Mä niin kuin silleen
en kyräily Marko, että mitä sulla oli päällä tai mitään niin kuin silleen varsinaisesti, mutta sitten taas ne ulkomaan elävät hän oli ihan omassa lokerossaan siellä rantarokeissa, että mehän ei kukaan niin kuin päästy edes lähellekään niitä. Nykyään ne meillä on kauheat jatkot. Niin on, että niin kuin juuri Mutta näin. Ja kyllä- sama päkkäri. Ja kyllä täytyy sanoa siis, että en jäänyt kyllä kauheasti, kuulin musiikin kyllä, mutta kyllä jos sulla on 3-4 keikkaa vuorokaudessa, ja meitä vietiin kuin halpaa nakkendaalia, kuulkaa, ympäri Suomea, kuulkaa, oikein silleen, että tikkataulua heiteltiin ja heitellään edelleenkin. Mutta se oli jännä siis silleen, että vaikka me esiinnyttiin silloin justiin, Niin. toki oli kiire Kiire oli aina. mutta samalla festareilla, niin ei me hengailtu sillä Ei, tavalla niin ei kuin kerennyt, kato. yhteisillä Niin. lounge-tiloissa, No ei. kun taas nyt istutaan kaikki samalla sohvalla. Kaikki on ihan hiljaa silleen, no on vähän Niin. tullut tässä menty. Niin, ja sitten jutun aiheet on tietysti, että silloin oli ihan erilaiset aiheet, että nykyään puhutaan siitä, että kuka on sairastunut mihinkin ja tällä tavalla. Vertaillaan noita. Ja siis siitähän se lähdetään just aina, kun Joo. nähdään, että mitäs voit, että onko Niin. mitään uutta, mitäs terveys. Niin, verenpainot, kenellä Lapset. Et parhaat silloin mä muistan, verenpaineet. keikkabussissa oltiin, niin me tekniikan kanssa aina hermostuttiin siihen, kun tytöllä oli koko ajan pissahätä ja bussi piti Joo. pysäyttää sitten sen pissatauon ajaksi. Mutta nyt se menee silleen, että me sedät Joo. No se Eetu Rauhanen. No, se kannattaa kyllä pitää Huoli siitä. huolta siitä. No saanko haastatella teitä siellä päin, että monta keikkaa sitten tuli vedetty? Siis ylipäätään niin kun tarkoitat silloin, no mä en edes muista. Siis se vienti oli kyllä todella kovaa. Että se 1,5 vuotta oli todella intensiivinen, että televisiohaastattelu oli varmaan 30 siinä, niin kuin se, että koko ajan pyörittiin. Oli TV, siis tämmöisiä mainoksia oli. Mutta keikkoja varmaan olisiko joku 100, siis vaikea sanoa. Tuntui vaan, että aina oltiin siellä keikkadösassa niin kuin joka viikko ja 3-4 keikkaa niin kuin viikossa ja sitten raatona himaan niin kuin keräämään voimia seuraaviin ja niin kuin sitä se oli. Mutta tavallaan sitten, no itsellä se vähän loppui sitten niin kuin seinään. Että siinä tuli levyyhtiö ja halusi, että me pidetään tauko, niin kuin, että aletaan keskittyä uuden matskun tekemiseen, mutta sittenhän se levityssopimus myös päättyi, että tavallaan se tyrehdyt, niin se oli näin. Levyyhtiön nätti tapa sanoa, että Joo. tämä oli tässä. Niin, kyllä. Joo, Mutta kyllä. siinä oli sitten, se oli niinku ihmeellistä. Muistan, että Dex Vihde myi meitä Eeva Jaakomaa, niin sitten hän oli sitä ihmetteli, että teitä tilataan 3. kertaa. Tämä ei ole tavallista, että teiltä täytyy uutta materiaalia. Että tavallaan siinä olisi ollut kuitenkin sitä. Ja itse asiassa Reetu nyt, joka oli tuolla viime kesänä kanssa keikalla, niin vähän haastatteli mua sillä, että miksi niin kuin te ette tehnyt? Te olisitte voinut tehdä. Mutta jotenkin se ei ehkä itselle ollut sitten, halus mennä kanssa, että me semmoisen shown tuotin silloin 99 ja näin, että sitten on tehnyt musiikkia niin kuin koko ajan toki niin kuin muunlaista, mutta sitten ei tätä maskaraa. Ehkä sain sanottua sen viestin, mikä sillä hetkellä oli, että se oli vähän teatteria myös, tämmöistä parodiaa, toki niin kuin myös Ysäri musastakin, koska ja sitten tästä se oli feminismiä. Mä en itse silloin sitä kokenut niin, mutta nyt jälkikäteen voi sanoa, että se oli poliittista kannanottoa siitä, miten naiset esitettiin mediassa, niin halusi niin kuin kritisoida sitä ja tehdä silleen niin kuin itsestä semmoisen vähän pellen. Niin joku tämmöinen oli, mutta Ysäriin myös liittyy, että mä koin, että nyt kun tultiin sinne laivalle, missä oltiin Päivi silloin 2019 samalla keikalla, parasta jälkeenristely, niin mä koin silleen, tämä on vaatinut tämän monta kymmentä vuotta, että nyt se heimo löytyi. Niillä on ne samat klediut nyt, mitkä meillä oli silloin. kyllä. Niin se oli Ja niin kuin mageeta. Sanoma on sama siis sille, ja Joo. nykyään nuoret varsinkin, ketkä bailaa tuolla, niin ne Joo. on tosi valveutuneita ja niin kuin siis tosi, ja varsinkin naiset, niin ne Joo. on tosi tietoisia niin kuin omista Kyllä. oikeuksista ja siitä, niin kuin, että mitä he haluavat sanoa ja näin Kyllä. poispäin, niin sitten tavallaan niin kuin hyvä niin kuin tulla takaisin. Kyllä. Mutta miten teillä, jotka nyt te olette tehnyt tämän uran todellakin niin kuin pitkään saaneet kiertää, niin miltä se tuntuu nämä uudet yleisöt, jotka löytää, niin kuin sitten uudet nuoret, jotka löytää teidän musat, niin miltä se tuntuu? On se niin kuin tavallaan hämmentävää ja sitten se on aivan niin kuin todella hienoa, että siellä on niin kuin, saattaa olla äidit ja tyttäret ja isät ja pojat ja koko perhekin saattaa olla niin kuin, että vanhemmat on kuunnellut jo 30 vuotta sitten ja sitten niiden lapsukaiset on semmoisia parikymppisiä, niin onhan se nyt jotenkin niin kuin, se on hämmentävää ja se on todella ihanaa ja mä aina yleensä joka keikalla niin kuin yritän huomioida sen, että ihanaa te nuoret uudet ihmiset, ketkä olette Onko löytäneet niillä tämän eri musiikin riemun. suosikit? Onko niillä eri suosikkibiisit? On ja siis on vanha biisikki tietysti, mutta sitten on se, että me soitetaan esimerkiksi Movatron keikoilla aina meidän uusia biisejä. Meillä on tosi paljon uusia biisejä setissä niin kuin 2000-luvun ja ihan nyt viime vuodenkin, toissa vuoden. Niin ne osaa ne uudet biisit melkein joskus paremmin kuin niitä vanhoja biisejä.
Joo. Ja Spotify tietysti, nykypäivä. No se on ollut silleen onnellisessa asemassa, että on hittejä 3 vuosikymmeneltä, että ehkä niillä niin kuin pelkillä ysärihiteillä olisi aika vaikea täyttää saleja tällä hetkellä. Mutta on siinä onnellisessa asemassa, että on ollut silloin 90-luvulla ja meillä oli se Euroviisu 2009 ja sitten oli 2010 jälkeen. Niin toki, että kun siinä on 3 vuosikymmenellä, niin siinä on automaattisesti 2 sukupolvea sitten. Että nuoret tykkää Loose Controlista, joka julkaistiin 2009 ja sitten taas heidän vanhemmat sitten taas Feel So Goodista ja Laadidadit-meiningistä ja tälleen. Et nyt kun tekee uutta matskua nuorten tuottajien kanssa, ne ei ollut ikinä kuullutkaan You Drive Me Crazy -biisi. Ai jaa, onko tää sun? No tuo. Joo. Siistiä kyllä. Joo. Teillä sama homma. Joo. Niin, siinä tuli aika tiuhaan 95 siihen 2000-luvun alkuun, niin aika monta sinkkubiisiä ja kaikki oli aikamoisia siis soitannollisesti, Neiti Groovit ja Anna mun pailaat ja Odota ja Vaahterapuut. Niitä tuli aika paljonkin siinä sitten niin kuin silleen peräkkäin, että täytyy sanoa kyllä, että ilman niitä mitään et voi jättää keikoilla pois tänä päivänä. Että sinne mahtuu ehkä muutama niin kuin uusi, niin kuin uudempi, mitä on nyt tehty viimeksi. Avaruuspiisi taisi olla sellainen viimeisin ja totta kai lisääkin tulee, mutta se ei ole ihan sama asia niin kuin ennen. Radiot ei oikein soita niin napakasti näitä nyt tehtyjä, joka tarkoittaa sitä, että ei se silloin niin kuin leviäkään muuta kuin justiin Spotifyssa, jos joku sen löytää. Niin sitäkin on niin kuin tosi hartaasti aina mietitty, että mitä kannattaa laittaa ulos, mutta vanhat hitit, ne on pakko vetää. Ja 30 vuotta ja sikana. Mulla on ratkaistu tämä, Jukka on ratkaissut tämän meidän ongelman just tämän biisipaljouden, että kun tavallaan tämä meidän genre on semmoista, niin kuin, että tämä tunti on hyvä niin kuin keikka-aika, niin kuin, että semmoinen hyvä jumppa yleisölle ja meille. Mutta siis meillä on aika paljon ollut tämmöisiä medlejä, että siihen kerätään sitten niinku pätkiä eri biiseistä, niin se on tavallaan ratkottu sillä, koska on jotain biisejä, mitä itsekin haluaisi esittää, mutta sitten on jotain muita biisejä, mitä ehdottomasti pitää esittää. Niin se tavallaan se setti ei voi olla tunti 10 niin, alkaa olla niinku ihan maks. Sehän siinä harmittaakin, että sitten ei ole niinku semmoisia, kun aina on tietenkin pyritty siihen, että jokainen on niinku, hyvä biisi, niin kuin ihminen yrittää pyrkiä tekemään albumin, että jokainen on sinkkubiisi omalla tavallaan, niin siellä on tosi paljon sellaisia, mitä haluaisi niin kuin esittää, missä on makeat niin kuin maailmat. Niin, ja Arabia-biisi, mä tykkään, opettelen salaa, oli niin kuin semmoinen oma käpynen. Totta kai sitten, kun on sanottanut niitä itse omasta elämästä, vaikka ei sitä aina myönnäkään, mutta näin jälkeenpäin voi kyllä kertoa, että Neiti Groovit tuli, kun pailattiin ja Anna mun pailaa tuli, kun pailattiin ja mitä näitä nyt on. Niin Kauhean pailaa. Se on kauhean pailaa. Kyllähän 90-luvullahan se oli pelkkää pailua. Sä jaksat? No en mä jaksanutkaan, mutta kyllä siinä nyt pari päivää jakso pailaa ja sitten lähdettiin suoraan keikolle, että olihan se nyt. Välillä ja taas mentiin. Kyllä muistan vuosi 97 Hei, oli semmoinen. Jos on niinku ihminen ollut vähän päälle 20, niin se pitääkin jaksaa. Aivan. Pitäähän sen vieläkin pitää jaksaa, kun se on vähän päälle 50. Kyllä pitää jaksaa ja pitää pysyä liikkeessä, ei sammaloidu. Mutta on mielenkiintoista. Mä oon kuunnellut tarkkaan kaikki Aikakone-albumit ja mun mielestä taso ei ole laskenut. Että tavallaan se ei ole niinku mitenkään siitä kiinni, että biisit olisi huonompia, vaan se on siitä kiinni, että jengille ei niinku anneta mahdollisuutta löytää sitä. Se on justiin näin. Ja tuossa mä oon ihan samaa mieltä, että Makilla on niinku se kriteeri, että me ei haluta edes niinku päivittää johonkin niinku tähän päivään sitä, vaan että se pysyy niinku Aikakoneessa, niinku se soundimaailma niinku mahdollisimman samanlaisena, että se olisi myös niinku silleen ajaton. Jep. Totta kai niitä keikoilla pitäisi välillä jotain ja on tehty uusiksi jotain ja kaikenlaista tasoa koitettu siellä niinku vääntää, vähän freshata, mutta kuitenkin, että se on semmoinen niinku, tunnistettavissa oleva juttu, niin joo. Sitten kaikille biisille ei voi tehdä sillä ehdottomasti, niin. Että joku tietyt biisit pitää kuulostaa joltain niin tietynlaiselta, mutta sitten justiin niin kuin mekin ollaan tehty, niin ollaan freesailtu vähän niitä ja sitten tulee semmoinen tavallaan viimeisin freesaus oli Flavio-biisissä meillä, niin sitten tuli ihan erilainen biisi laulaa. Se on jännä juttu, että mä oon vetänyt sitä biisiä nyt, koska se julkaistiin, olisiko ollut 97. Niin
Niin nyt siihen tuli vähän erilainen meininki ja jotenkin sellainen niin kuin vähän jotenkin jännä fiilis, niin ihan niin kuin eri biisi olisi vetää. Niin, kun sä oot, Se tekee hyvää itsellekin. kyllä tekee takaraivossa se sama meininki, mutta se on vähän niin kuin tuhansia samanlaisia teatteriesityksiä, että jos 60 esitystä tekee vaikka jossain niin kuin kesällä, niin tämä nyt ei ole yhtään mitään, että jotkut ei jaksaisi vetää ehkä niitä samoja, mutta silloin kunnioitetaan yleisöä ja jotain näille nuorille, niiden lapsille ja sitten niille, jotka silloin bailas. Kyllä. Siis, no sen verran haluaisin sanoa siis erittäin hyvälle ja täydellisestä, mikä niin kuin häkellytti silloin. Ja niin kuin ehkä tietenkin tänä päivänä, että siitä on aika tämmöinen niin kuin nöyrä olo siitä, että en mä olisi tietenkään voinut ikinä kuvitella, että se niin kuin kestää just aikaa ja niin kuin saa. Mutta nyt teetkö, mä olin viime viikolla tämmöisessä tekijätapahtumassa Hämeenlinnassa ja mä siellä haastattelin yrityksiä, tein semmoista T-live-juttua juonan, niin siellä oli Metsä Groupin edustaja ja mä katson siihen pöytään. Mitä? Siis mulla on itse asiassa se hihamerkki täällä mukana. Se lukee hirveän hyvä, ellei täydellinen. Mä oon silleen, nyt on strange. Niin kuin sillä, että toi on mun biisi. Se oli, siis niin kuin tää, että tavallaan silloin muistan kanssa, me tultiin jostain keikalta ja me ajetaan siellä keikkaiden osassa, ollaan tullut just himaan ja sitten siellä näkyy niin kuin edellinen auto ja siellä puskurissa on erittäin hyvä, ellei täydellinen Toyota. Sillä niin kuin, tavallaan tällaisia kokemuksia, niin ei se tuntuu todella erikoiselta, tai Kymppi-uutisessa joku käyttää sitä niin kuin sanontana, niin kyllä se veti niin kuin hiljaiseksi sillä että tavallaan se läpäisi jollakin tavalla kulttuurin, että ehkä meidän bändi ei ollut niin kuin nimenä niin tunnettu, mutta se ikään kuin se laulu tunnettiin. Joo. Kyllä, muistan. Kyllä teidän hitit. Joo, että ei jäänyt kuulematta. Ja sitten huoltoasemilla ja tiedätkö niin kuin. No, ehkä tuossa kohtaa just nimenomaan, että kun sieltä tulee sitten radiosta, no mikäs tää nyt on? Kuitenkin. Koska se oli niin kuin se teidän tyyli oli kyllä niin semmoinen poikkeava tästä, niin kuin mitä meillä on ehkä niin kuin eniten samankaltaisuutta. Ja sitten hän veti tuolla englannin kielellä omissa jutuissaan, niin teillä oli tavallaan niin eri ei voi sanoa, no tavallaan eri genrejä, mutta ei kuitenkaan. Mutta siis silleen niin kuin ihan eri tyyli. Ja mun mielestä se oli hirveän fressi kyllä. Hei, kiva kuulla. Joo, siis mutta siinä niin kuin tavallaan itsensä laitettiin likoon ja just silloin pelleksi ja saatiin levyyhtiön raivon partaalle, koska meitähän komenneltiin koko ajan. Älkää tehkö noin, älkää sanoko noin ja sitten me ei kyllä ihan kuunneltu, että jos tässä niitä muistoja käydään, niin voi kertoa lisää. Kyllä sitä itse kuulettiin. Joo, ei ole kans. Me ei ole kyllä todellakaan, että kun joku joskus sanoo, että kuule teidät on tehty, mutta paskan marja kuule. Askolle vietiin biisit ja Asko sanoi, että tästä lähdetään, mutta just toi, että pukeudutaan ja ollaan ja haetaan Lontoosta karvaa lisää vaan. Ja tässä ollaan nämä haisevat PVC-housut, näiden hikisten keikkojen jälkeen. Jos oltaisiin kanssa kuunneltu joskus aikanaan Universalin levyyhtiön pomoa, että ei Romeo ja Julia ei sitä nyt voi julkaista. Oliko todella teille sanottiin noin? Kyllä se oli silleen niin kuin lähellä, että sitä ei julkaista, mutta sitten se oli niin kuin silleen, että no jos nyt kokeillaan sitten. No. Mutta se rakenne oli outo, sitä olisi pitänyt muuttaa kaikilla tavoin, mutta jääräpäät Jukka ja Timo niin Pohjanmaalta, niin mitäs luulet? Ei muutettu. Onneksi, koska se vaan soi. Siis tietenkin baareissa niin se soi. Jos joku ysäri soi, niin se soi. Näin se vaan menee. Mikä teillä oli, mikä teillä oli eka biisi? Mikä teidän ihan ihka eka? Mä en edes halua ihan ekasta sinkusta puhua, mutta siis elettiin 95 tammikuuta ja Radio City, eli rock-kanava oli, joka soitti ensimmäisenä sen biisin ikinä radiossa. Ja mä ajattelin, että ne soittaa sen dissausasenteella, mutta ei. Mä olin menossa Leena mummon vainaalle Munkkiniemeen, silloin kylään. Muu perhe meni jo ylös ja sitten kuuntelemaan, että mitä ne spiikkaa sen biisin jälkeen. Mutta mikä oli hyvin erikoinen, kun kaikki tietää, mitä Radio Cityssä soitetaan. Ja varsinkin siihen aikaan, koska tämä vastakkaisasettelu oli rock heavy-bändien kanssa ja sitten oli konemusiikin kanssa. Että niin se oli aika hurjaa siis sillä tavalla se että mä joudun niin kuin Stratovariuksen hampaisiin oikein kunnolla. Timo Tolkki otti, mutta teki, oliko se rumba vai soundi, teki monen aukeaman jutun Stratovariuksen Japanin kiertueesta, niin siellä oli kaikkea. Joka toisessa lauseessa muistettiin Valdo, eli vähän niin kuin naureskeltiin ja dissattiin, että vieraslistalle Valdo plus 100 ja sitten mun kuva syötiin siinä. Ja, joo. Mutta tästä meni muutama vuosi sitten Asikaisen Risto
tunnettu kotimainen tuottaja, muun muassa Nylon Beatin takaa, soitti, että saako hän antaa Timo Tolkille mun puhelinnumeron. Mä oon, mitä hittoa, että totta kai ja näin. Ja Timo sitten soitti ja sanoi, että häntä on vuosia painanut, että hän haluaa pyytää anteeksi. Joo, ja hän haluaa korvata tämän jollain tavalla, että sä oot menossa nyt Olympiastadionille Puhdas elämä lapselle konserttiin kuulemma bändin kanssa, että voisiko hän tulla soittaa kitaraa. Onpa mahtavaa. Hän oli painanut sitten se niin paljon, että antoi sitten ylpeys periksi ja pyysi sen anteeksi. Mutta se vastakkainasettelu oli niin kuin ihan järjetön silloin, että kyllä meille dattibändeille naurettiin silloin. Mutta kitaraa me on oltiin kaikki aitoja ja siihen se perustuu ja mä haluan ainakin uskoa siihen, että just että levyyhtiö on yrittänyt muokata meistä jonkinnäköisiä. Ja jos ne ajatukset olisi mennyt läpi, niin me tuskin oltaisiin tässä nyt 30 vuoden. Mutta sunkin biisessä on paljon semmoista rock-energiaa. On Niissähän joo, kuullaan joo. Niin kitaraa kuitenkin Joo, paljon. kyllä. Jokainen biisi on rock and roll, kun sen oikein oivaltaa. Eikö se ole just Se on näin? se- Ja sitten sekin vielä tohon, että erittäin hyvä, ellei täydellinen, tarkoittaa, että meillä on ollut aina se kriteeri, että tänä päivänä kyllä joku tulee vielä vähän kyseenalaista, että laulaako nämä nyt oikeasti? Tämä tulee levyltä vieläkin. Mä sanon, no, ne tulee kuule apteekin hyllyltä, ne pitää tulla, kun on kuunteluolosuhteet hyvät. Koskaan ei keikoilla lauleta mitään playbackia. Ei lauleta. Mulle jossain Sieltä oli jokunen kans... stemma saattaa tulla, mutta tätä on niinku, ja stemmat aina, tulee, kaikilta aina tulee. yhdistetään, niinku, että tänä päivänä pystytään jotain autotuneen käyttää ja niitä tehdään semmoisia artisteja, anteeksi nyt vaan, mutta joka ikisestä tubettajasta ja Nimenomaan niitä lupettajasta tehdään. tehdään nykyään ja sitten katsellaan, että onko se yhden biisin ihme vai tapahtuuko siinä jotain kehitystä ja että se jää, mutta silloin meidän aikaan niin ei ollut tämmöistä autotunekonetta, vaan meillä oli muun muassa Kelanauha. meillä oli Markus Karlonen, joka Poets of Fallissa vaikuttaa tänä päivänä. Mä muistan, että hän oli kyllä kaapelitehtaalla semmoinen ruoskia, että siellä oltiin sitten niin kauan kuin tulee niinku priimaa ja korkealta ja kovaa. Mutta se on lihasmuistis edelleen. Itse tykkään laulaa kyllä soolobiisejä Ja sitten tavallaan siis matalemmalta, tämä on mutta myöskin ne tavallaan tulee niin sieltä sitten, kun lauletaan niin kuin koko ajan ja itse ja näin, niin sit pitää myöskin tavallaan miettiä sitä, että kun tekee paljon keikkaa, että se tuupa pysyy kunnossa. Niin siinä on sitten se, että mitä sitten tapahtuu, kun se ei ole enää kunnossa, niin sitten se on vähän ehkä hiljaisempaa. Joo, ja Mut sitä toistaiseksi itse asiassa hyvä. vähän niin kuin pelkääkin, Kyllä. että pitää niin kuin itse kondiksessa. Ja mä en tarkoita, että se pitäisi olla niin kuin joku himosporttaja. Ei, kun pitää antaa kropalle armoa ja semmoista, niin kuin, että välillä saa olla kuin ellun kanat. Pitää ostaa niin kuin nollata, mutta ettei rasita liikaa kurkkua, että sitten vedetään niin kuin se 1 miljoona esitystä viikossa. Että vähän pitää kuunnella sitä kehoa kuitenkin. Kyllä näin juurikin. Me ollaan nyt menty ihan ohi sun. Ei se mitään. Niin. Saaks yhden? Anna mennä. Siis tuli tuohon biisivalintaan tuommoiseen, meillekin oli kommentti. Siis meillä oli tämmöinen palaveri tämmöisen pyöreän pöydän tai pitkulaisen lasipöydän ääressä silloisessa Polygramissa ja sitten aiheena oli Assan vessan kassa. Ja sitten siellä tietenkin sedät ja tädit on sitä mieltä, että kun tämä ei nyt tällaista kappaletta voi esittää, tyttö ja poika ei voi laulaa diskossa sille ihaks totta. Että ehkä se oli niinku tarkoituskin, että se on niinku ihan läpällä ja on just ihan karseeta. Niin sitten siinä kävi sillain, että erittäin hyvä oli mennyt jo läpi. Kas on datnauha, joka jotenkin eksyi mukaan radiohaastatteluun Radiomafialle. Ja sitten ne on silleen, mikä tämä seuraava biisi on silleen, ting täällä. Ja sinne soittoon, Kuki Koluskin soittaa sitten sen jälkeen, että miten tämä on mahdollista, että tämä biisi soi siellä radiossa. Että mehän sanottiin, että se ei saa mennä. Sitä ihan blondina silleen kirjaimellisesti, että mitä, voisiko olla? Soi siellä. Ei, kas. Meillä oli vissiin joku semmoinen oli mukana siellä. No kerran kun se soi jo siellä, antaa sitten mennä, olko se teidän toinen sinkku siellä, yes. Niin kuin sillä tollaisella se meni, mutta että ne olisi niin kuin oikeasti sen ottanut pois, niin kuin, että jos olisi, mutta että väkisin. Joo. Niin. Mutta että kaikkea. Ja olikaan se, että ette sano sitä, että ei seksikkäille tyttöbändeille ja siellä on kirkuvat otsikot. Ei! Silloin, että kyllä siinä niin kuin tuli sitä tavallaan paljonkin. Että, niin Oliko teillä muuten paljon tämmöisiä
juttuja siis lehdissä tai tämmöisiä just niin kuin, Siis ei meistä teidän oikein tyyli saatu oli irti, semmoista tiedätkö, niin kuin, musta tuntuu, että kun silloin siihen aikaan niin kuin, ei puhuttu vielä niin avoimesti jollain tämmöisestä niin kuin seksi. Me sanottiin tämmöiselle, niin kuin, tiedätkö, oli joku vaikka Jyrkin tyttöbändipäivä ja sitten siihen kysyttiin, että no kuka teistä tyttöbändeistä on seksikkää, se oli jo niin seksistinen kommentti to start with. Niin sitten meidän vastausvuoro tuli, niin me oltiin sillä, että ei me olla mikään seksikkää, me ollaan pornoin. Ja taas nousee herranen aika tällaista saa sanoa. Eli tavallaan niin kuin silloin oli niin kauhean söpöä ja vielä teetkö pikkusia ja vähän, niin tavallaan se, että sitten kun me uskallettiin sanoa noita sanoja, niin ihmiset, musta tuntuu, että ne toimittajat oli ihan silleen, että parempi, että mä en vaan sano niin kuin se on, että ne on too weird, tiedätkö sillä, että mäkin saatoin tulla mä olin postiin jakamassa silloin tai joku sisämies tai jotain, niin tulin verkkareissa just en missään meikeissä, vai oikein tahalteen provosoiden sillä, että tämmöinen ihan niin kuin, että ei mitään artistiluukkia. Sitten se suhtautuminen on sieltä, että no niin, nyt on pikkutyttöset, että se tulee tänne ja meille melkein puhutaan sillä taputellaan päähän. Ja sitten kun alkoikin tulee sillä, että me vastustetaan tätä ja me ollaan tätä mieltä, niin sillä okei, niin tavallaan ihmiset ei uskaltanut kyseenalaistaa sitä. Se menee niin päin. Kyllä. Joo. Mutta tyyliasiat on kyllä saanut itse onneksi hoitaa kaikki niin kuin aina periaatteessa niin kuin teilläkin ja sinä ja teillä nyt sinä. Joo. Ne oli pinkkiä ja vihreätä ja neonvärejä. Nykyään alkaa mustaa koottia alkaa olla. Karvaa ja PVCtä piti olla ja karvaa ja PVCtä on vieläkin. Että. Karvaa. Kyllä vähän löytyy karvaa vielä. Se on ihanaa, että on saanut itse päättää onneksi kaikki niin kuin tällaiset, että ei kukaan kyllä ikinä sanonut mitään. Kyllä. Voidaanko hetkeksi palata tähän aiheeseen ja väriteemalla jatketaan, niin voisitko Sakki puhua tästä keltaisesta toukokuusta? No, siis mun täytyy sanoa, että niin kun, sun ääni on ensinnäkin ollut aina semmoinen, mistä olen pitänyt todella paljon. Että sulla on vahva ääni, niin sitä oli aina niin kun todella miellyttävä kuunnella. Mutta mä valitsin nyt tämän keltainen toukokuu ihan sen takia vaan nyt myös, että se on hyvä biisi, mutta myös, että haluan mennä sinne kohti kesää. En nyt ehkä sen analysoi nyt tälle biisianalyyttisesti sen enempää, mutta niin kun, mä mietin kanssa, että mä olisin halunnut ottaa 1000 yötä, mutta kun se ei nyt ole aikakoneen biisi, mutta se olisi semmoinen niin kuin, niin. Meinas tulla levylle, mutta Edelmanin Köntsele meni sinne levyyhtiön huutelemaan ja Asko oli soittanut tämän demon sit Samulille siinä, minkä mä olin sitten niinku demottanut ja kysyä, että kukas tämä Pirkko on tässä, että saisiko hänen kanssaan laulaa. Joo, itse asiassa on tuossa bändissä, mutta joo, että laitetaan se sitten erikseen. Mutta se oli hyvä, että se meni niin, koska se ei ollut niin aikakonemaisesti edes silloin esituotettu niin kuin siinä kohtaa. Joo, mutta keltainen toukokuu, semmoinen inside-tieto siitä, että tämä sitar, mikä siinä alussa soi, niin siitä nyt on muutaman kerran puhuttukin ehkä jossain, mutta kaikki ei sitä tiennytkään, että se on ihan aito intialainen soittaja, joka on suurin piirtein tuosta keskustasta Maki pongannut kerran ja sanoi, että tuutko soittamaan studiolle. Että siinä oli vaateena hänellä, että no jos tyyliin saa maton ja teetä, niin hän tulee siihen sitten vääntämään. Juu. Ja kuulemma tuli ihan joulukorttia on siellä pukannut monena vuonna, että Gramexit ovat menneet perille. Mieti, kun niille on vähän tullut pieni joku roponen jostain. Että Maki on hoitanut homma. Mahtavaa. Jatketaanko biisitarinoilla, jos Sani kerrot vähän kollegoiden biiseistä? Mä muistan kyllä aina, kun Romeo ja Julia pamahtaa tulemaan sieltä ja mä ajattelin, mikäs tää nyt on. Mä oon jossain suurin piirtein hedelmätiskien ja lihatiskin välissä itse jakamassa siellä niinku noita nimmareita, kun oli tapana. Muistatteko varmaan kaikki isot tavaratalot kyllä, ja jonot oli pitkät siinä sitten kaiken muun keikkailun ohella, niin Romeo ja Julia pasahtaa sieltä radiosta siinä kohtaa, kun piti meidän levy kuulua sieltä soida. Siis niinku, se oli sitten ihan laitettu, olikohan nyt erehtynyt sitten bändistä tai jotain. Itse. Niin, sä oot ollut siellä messissä. Niin. Mutta kun mä muistan sen aina siinä jotain, niin kun kirjoiteltiin niitä niin paljon. Sitten hetkinen, nyt on muuten ihan, tää on se Movetron. Tämä on se Movetron nyt, mikä täällä soi. Niin, tämäkö nyt on se Movetron, niin. Ja ihan mahtava meininki. Itsekin
sitten jonkun keikan jälkeen hullaantuneena sitä tanssinut yökerhossa tietenkin. Tällaisia muistikuvia ja sitten ei kyllä valitettavasti ei kyllä nähty kauheasti. Ei nähty, että ristiin ajeltiin ja keikkapaikalta toiselle, niin ei niin kuin samana päivänä ei oltu. Tosi vähän. Jossain TV-ohjelmissa joskus. Jossain ihan. Tyyliin ovella vaihdetaan läpystä Eikä ketään, vieraaksi tyyliin näin, mutta siis niin kuin ihan jotain niin kuin tosi minimaalista. Kyllä, se oli näin. Oletteko te koskaan coveroinut toistenne biisejä? No, on vähän, tai siis me ollaan, niin. Ei kerrotakaan niistä. Mutta meillä on sen verran, että meillä on ollut yhteinen siis teatterihomma. Ysäristä Jysäri jo kerran, mitä tehtiin. Ja siinä laulettiin vähän niin kuin Together toistemme biisejä. Niin. Me ollaan tehty sun kanssa kaksi yhteisbiisiä. Onko Oku ollut mukana? Niin, NRJ:n aamupoikien niin, kanssa tosiaan, tehtiin silloin 2009 tehtiin Niin. Eurodanse-niminen kappale. Siinä oli aamupojat ja sä lauloit kertsiä ja mä räväyttelin. No säkin oot siinä. Ai kiitti. Tai just näin, että muistatko? Oli, että ja sitten tehtiin siis kiertuetta varten 2019 tehtiin sitten. Aika kulkee eteenpäin. Aika menee eteenpäin, ei voi muistaa kaikkea. Mutta tosiaan siis, mitä tässä pitikään, biisi? Kerro jostain biisistä. Tässä olisi päivä. Sulla oli vaihtoehtoja. Joo, se on häkeltävää, koska kaikki biisit oli siis niinku vuoden sisällä. Niin. Tuli nämä biisit, mitkä just, mä mainitsin nyt. Ja siis mä olin kyllä semmoinen, mä oon hirveän analyyttinen ihminen. Ja kilpailun vietti on erittäin suuri, niin kyllä mä aina kun tuli jotain uutta, niin kyllä mä olin vähän niin kuin, että hitto se vie spotlightin multa. Että just Mafiassa soi Maskaran biisi ja sitä jankutettiin ja sitten kun se on semmoinen korvamato, se niin kuin jää junnaa ja siis se oli todella ärsyttävä. Sen mäkin kyllä. Niin, kyllä. Ja mulla ei ole vessasta. Mulla ei ole erittäin hyvä. Joo, se ei ollut mulla se erittäin hyvä, vaan mulla oli se toinen biisi. Ei mulla oli tää mutta sä huomaat siis tietämättä jankuttavan sitä samaa saatanan sanaa. Joo. Ja sitten oli siis teiltä nyt tietysti Odota ja Neiti Groove ja nää. Ja yksi asia, mistä mä oon edelleenkin niin kuin, siis rakastan Makia suunnattomasti ja olemme veljeksiä, niin te veitte multa Raha-Automaltto-yhdistyksen ison 120 000 markan kiertueen. Joo. Ja siis nyt tarina menee siis tällä tavalla, tämä selvisi kyllä. Eli Maki oli marssinut levyyhtiön, että jos emme me saa tätä kiertuetta, me vaihdamme levyyhtiötä. Mutta hei, mä voin lohduttaa. No. Mä oon vittu ikinä nähty noit masseja. Ai joo. Joku veti välistä. Okei, mutta tämmöinen tarina oli siis Ei ole kyllä meidän. mutta siis, niin, mutta 99, koska Odota tuli? Koska tuli Odota? 95. Joo, niin. ja kyllä mä Raha-Automaattiyhdistyksen kiertojen muistan. Kyllä se raju oli, että sen verran jäit kyllä paitsi, että oli aika kova meno. Koska tuli erittäin hyvä, ellei täydellinen. Eikö se ollut 96? Okei, niin justiin. Joo, ja Romeo ja Julia oli 95, mutta erittäin hyvä muisto Päiviston Emma-gaalojen jatkoilta, jotka vietettiin legendaarisessa kaapelitehtaalla. Joo, niin mä muistan, me mentiin sitten, oltiin ensimmäisten joukossa ilmaisen viinan perään tietysti. Joo, ensimmäisenä ja sitten DJ soitti siellä taustalla sitten jotain musiikkia siellä. Päivi joras siellä yksin pimeässä nurkassa. Joo, niin sitten katseltiin, että onpa toi Movetronin Päivi tommonen ujo tyttö. Yksin tanssi. Yksin. Nimenomaan, ujo tyttö tanssi. Mutta sä tanssit pimeässä nurkassa, siis et missään nimessä tanssilattia, vaan siellä sä jorasit pimeässä nurkassa. Mä olen just semmoinen ujo tyttö, niin kuin kaikki tietää, niin se on jännä juttu. Mä en varsinaisesti ujo ollut silloinkaan, mutta mä tykkäsin jotenkin ihan törkeän paljon olla itekseni ja seurata, mitä ympärillä tapahtuu. Se on edelleenkin mun niin kuin siis, mä menen esimerkiksi junalla, niin mulla ei ole luurit päässä eikä kuuntele musiikkia, vaan kuuntele, mitä ympärillä tapahtuu. Mä rakastan sitä semmoista, niin kuin, mitä
tarkkailla. Mä oon siis aina ollut vähän semmoinen niin kuin, mä tykkään ihmisseurasta ihan hirveästi. Mä rakastan ihmisiä pääsääntöisesti melkein kaikkia. En sano ketään rakasta, mutta se, että niin kuin, mä jotenkin dikkailin. Ja siis mähän kävin, mä oon aina niin kuin ihan just siitä parikymppisestä, niin mä saatoin mennä yksin johonkin festareille. Siis en sen takia, että mä olisi saanut sinne ketään kaveria. Mä olin esimerkiksi viime kesänä menossa yksin provinssiin, mutta sitten mun veljenvaimo ja serkunvaimo äänkes mukaan. Terveisiä vaan Johannalle ja Merille. Meillä oli kiva reissu ja mä olin kuskina, koska mä olin menossa sinne yksin autolla. Ja olisin halunnut mennä fiilistelemään. Mä oon sellainen, niin kuin, että se ei ole mua ikänä häirinyt. Mä muistan, kun sä oot tästä puhunut tästä, että te näitte ja te ajattelitte, että voi se reppana tanssi. Sä et sanonut sitä mulle. Tai sä oot sanonut mulle, että te ajattelitte, että mä oon jotenkin reppana, että mä tanssin siellä yksin. Mä en todellakaan kokenut olevani yhtään mikään reppana, vaan just päinvastoin, että mun mielestä oli niin sairaan, että jos joku ihminen tuli juttelee mulle, niin mun mielestä se oli aivan mahtavaa. Niin. Ja jos ei joku tullut juttelee mulle, niin mua ei haitannut sekään. Eikä se nykyäänkään haittaa. Muistatko mikä biisi soi tai jotain biisiä siltä ajalta? Tai... Siis me oltiin varmaan, olikohan mulla sellaiset lehmän kuosihousut, muistatko Sani, sullakin on ollut sellaiset lehmähousut 90-luvulla, niin yläosa taisi olla. Tai valkoinen satiinipaita ja lehmähousut ja joo, Sani, teillä oli jommalla kummalla ja semmoiset oli ja esitettiin varmaan jotain biisejä siellä, ei mitään Emmoja me ei saatu. Sen mä muistan, on ihan pikkusen niin kuin katkera teille silleen, että olitte vähän leuhkoja silloin, kun se voititte sen jonkun biisi Emman tai jonkun vuoden jotain Emman. Sitten mä muistan, nyt mä sanon, nyt yksi katkeruusmomentti. Veerasta. Ai Veerasta? Veerasta tulee. Aha, oli sellainen, että te tulitte sinne päkkärille, no niin. Kun te olitte just hakenut sen pystin. Niin sit Veera tuli silleen niin kuin melkein mun, ei nyt aivan nenän eteen, mutta tuli siihen käytävälle silleen. Teki tällaisen niin kuin liikkeen. Sitten mä olin ihan, voi vittu. Mä oon nyt silleen jäänyt, tiiäksä, pieni. Mutta susta mä ajattelin, että sä olit sellainen hössönpössiäinen, niin kuin sä viekin oot, mutta niin kuin, että Veera oli vähän silleen, pussasi sitä pystiä silleen näin. Ja sitten mä olin, mitä vittua toi tekee. Ei haittaa yhtään enää, mutta siis se, että tämmöinen muisto. Se on niin kuin mahtavinta tässä jutussa. Nyt siis en kehu mitään enkä sen mahtavaa. Enempää, mutta me ei olla ikänä voitettu mitään pystiä. Ja sitten toisaalta, mitä sen on väliä? No ei sillä nyt ole väliä. Näitähän harrastettiin ja tehtiin näitä kultalevyjä. Niitä nyt on vieläkin tuolla ja kyllä mulla on... Siis kultalevythän onhan niitä nyt tullut. Ihan yhdellä seinällä kyllä on, kun ne on niin kuin muistoja. Emma Patsaita tuli silloin 3. Tuli 1000 yöstä. Niin kuin sanotuksesta, tai siis vuoden joku sävellys vai mitä. Sitten oli vuoden whatever. Sitten aikakoneesta vuoden tulokas. Joo, se on se tulokas varmaan, missä mekin oltiin muistaakseni mikä silloin, koska joku oli. Vuoden yhtye. Joo, jompikumpi niistä. Niin, se oli vähän ja siis Niitä oli 3, mutta Veeralla on ollut sitten, että sille on ollut molemmissa. Joo, hänellä oli joku poppikohtaus siinä kohtaa varmaan, ehkä tuli sellainen pieni, mutta Veeralle terveisiä. Joo, väitän, että en ole käyttäytynyt itse noin. Sä et noin. käyttäytynyt, niin kuin mä sanoin, että sä oot hössönpössiäinen ja se on ihan kaikella rakkaudella. Se on positiivinen asia. Joo. No, siis Maskarakaan ei voittanut Emma pystiä, mutta oltiin ehdolla. Mutta sinä vuonna oli Him, että oli aika kova kyllä. Ja siis tiedätkö mitä? Se on niin kuin mahtavinta, että siis on ollut edes ehdolla, koska totta. Se, että kuinka paljon sitä nykyäänkin vielä niin kuin arvostetaan. Se on totta, joo. Ja kyllä. siis missä tahansa gaalassa, missä ulkomaillakin, että jos sä oot jo ehdolla, kyllä. Niin sekin on iso asia. Joo. Mutta täytyy olla myös niin kuin tietyn levyyhtiön artisti. Ellei sä ole joku underground. Saat ees ehdokkuuden. Niin. Olemmeko ootteko te ehdolla? Ei ole tullut ehtoon. Ja sitten oli meillä niinku, siis vuoden radiosoittobiisi 96 tuli se Finnish Dance Music Awards, joka silloin niinku myönsi näitä, että sellainen tuli niinku tunnustus. Mutta mulla on sellainen muisto aikakoneesta ja mä oon pahoillani nyt tästä, koska... koska nyt taas lisää näitä. Lyötyä. Ei, kun siis oli Hartwall Areenan avajaiset. Ja sitten te yrititte olla kohteliaita ja sanoa meille, että vähänkö makeat meikit teillä on. Ja me ollaan, ei, rumat on. Ja te olitte ihan silleen, okei. Niin kuin te yritte olla vaan kohteliaita ja niin kuin tälleen se meni se tilanne. En tiedä, voitko muistaa, mutta sori. Joo. Siis nyt kun sanot, niin hämärän muistikuva. Mä yritän kanssa just ihmisille sanoa, että jos vaan muistat niin kuin tuolle DJ Jokallekin tuossa, kun oli näitä vaalihässäköitä, että muistele nyt jotain juttua, että mitä on tapahtunut, kun ei, se on ollut niin sumeata, kun on menty vaan niin kuin paikasta toiseen ja nyt ei ollut alkoholilla tekemistä, vaan siis, että on niin kiire. Kyllä. Mutta nyt kun sä sanoit ton. Joo, te
Sano kivan jonkun niinku heitä, että vähän tuolla on makeet, niinku, ei ole, Joo, rumat. ja, koska te olitte vähän sellaisia niin kuin, semmoisia vähän samantyyppisiä kuin PMP-tytöt ja rohkeita ja tällaisia näin, mitä me ollaan Veeran kanssa kyllä niin kuin aina katsottiin vaan, että oikeastaan vähän tälleen, että miten noi niin kuin uskaltaa ehkä olla noin niin kuin rääviä niin sanottuja. Silleen, että sieltä tulee niin kuin, se ei ollut meidän tyylistä eikä itseni tyylistä, mutta pieni Kateuden kakkara oli vähän niin kuin panomies sisustassa. vitsi. Mikä? Niin. Panomies vitsi kummeleista kannattaa sun pitää katsoa. kertoa. Niin pikkasen niin kuin sellainen kade, että siitä rohkeudesta. Jos ei kukaan ole nähnyt, niin katsokaa nyt YouTubesta. Juu. Mutta sitten taas kaikkia siis silleen, niin kuin, että nykyään on niin kuin, tässä niin kuin 2000-luvulla ja varsinkin nyt ihan viimeisinä vuosina, niin nämä kaikki yhteistyöt niin kuin bändien välillä on mun mielestä hirveän kivoja. Niin kuin, että silloin 90-luvulla ei oikein ollut edes semmoisia, niin kuin, että se oli vaan just sitä semmoista omaa napaa ehkä enempiä ja semmoista niin itselläni, niin kuin, jos en ole siis edelleenkään katkera, enpä, niin siitä, että ei ole voitettu mitään pystiä, mutta se, että esimerkiksi pyydettiin mukaan silloin 90-luvulla, kun tehtiin toi Radiomafia-kiertue, niin pyydettiin mukaan ensimmäiseen kesäkumibiisiin. Joo. Niin mun mielestä on vieläkin niin kuin ihan sairaan makeata, että on saanut olla mukana ja se jatkuu ja se on niin kuin perinne. Niin tavallaan niin kuin semmoisia niin kuin huomioita ja ne oli tosi niin kuin lämmittäviä. Että on siis jotenkin niinku tommonen niinku huomioitu se niinku menestys ja semmoiset, niinku, että sitten, koska nykyään niinku kaikki tosi kovat menestyvät artistit nykypäivänä, niin ne on aina jossain niinku hirveän niinku tärkeissä ja kivoissa jutuissa mukana, niin on ollut kyllä silleen kiva tavallaan niinku semmoisia. Mikä sua on pyydetty mukaan? Saanko kysyä? Miltä nyt tuntuu? Rattopoika, mä muistan, oliko se... Nyt otat tuon mikin, koska Ei 90-luvulla pyydetty mukaan. Silloin oli... Niin. Silloin oli just se, että jokainen pysyi vähän omassa lokerossaan. Niin kuin. Mutta siis nykyään... Niin, ja siis nykypäivänä, kun siis joka perjantai julkaistaan Spotifyssa maailmanlaajuisesti 50 000 uutta biisiä ja joka perjantai. Eli se on myös tapa sitten... Yhdistetään voimat, niin tavallaan sitten hakea sitä mielenkiintoa ja huomioon sillä, että nyt Ainoi tekee biisin kimpassa. Et sillä saa sitä, että sitten se on vähän niin kuin yksin vaikea nykypäivänä. Sitten sä julkaiset sille omalle fanikunnalle, mutta et just, että sitten saa sitä uutta yleisöä, niin mikä on sinänsä mun mielestä tosi kiva, että on muutama artisti samalla biisillä. Kyllä, ja se on aina mukavaa. Ja siis siinä tavallaan tulee se pöhinä niin kuin kaikille. Niin. Silleen niin kuin yhdessä. Meidän täytyy Kyllä. jotain. Niin täytyy julkaista. Ja itse asiassa tuosta tulee nyt mieleen se vuonna 2000 ihan nopeasti tästä yhteistyöstä niin kuin Darude-hommaa, kun ne teki sen Australian kiertueen, mihin pääsin mukaan, pyysivät fiittaan sinne, että tehdään noin Brisbaneit ja nämä muutamat niin kuin kaupungit siellä, niin mä oon aina sanonut, että se on niin hieno tunne. No eihän kukaan tätä Pirkkoa tunnista siellä, vaan mä olin vaan fiittaamassa niiden mukana. Mutta se, että kuinka se lähti se suomalainen musiikki siellä maailmalla. Sitten kun mä sain olla 4 tuntia just omissa oloissa, niin mä kävelin siellä rannalla ja menin jossain kahvilaskin käymään, niin joka puolelta tuli joko Bonfunk MCs tai Daruden biisistä. Mä olin, from Finland, Nokia, eikö se biisi. Siis mä olin niin ylpeä niin kuin niin kuin tänä päivänäkin, ja kun osaamista oli jo silloin, että se ainoa mikä siinä oli just se, että koska silloin kaikki isot levyyhtiöt Suomessa, niin heidän tehtävä ei ollut edes viedä ulkomaalaista musiikkia sinne, vaan he on palkattu viemään Suomessa ja tekemään niin kuin suomalaisen musiikin eteen töitä. Ja se on edelleenkin ns. Sitä, että se pitää vaan lähteä sitten justiin ulkomaille ihan muita kautta, eikä jäädä tänne jurnuttaan, koska silloinkin kun Himi lähti, niin mä vielä muistan, kun BMGlle soitettiin Centraali-Santralle, siitä lähti Wicked Game, siitä lähti niin kuin, joku haastattelupyyntö ja sitten se lähti kysyntä, teki sen tuolta, eli huomio, kannattaa tehdä cover-biisi. Siis samalla... Me ei lopeteta nyt tätä. Sama homma silleen, jos ajattelee sitä 90-lukua, niin kuin te kaikki 90-lukua, joo ei mitään keskettäkään.
Ajatuskatkos aivan tuli, niin kuin tässä olisi ollut joku tosi punainen lanka. Mutta sitä vaan lähinnä, että silloin niin kun meiltä kaikilta tuli ne ekat hitit, niin eihän meitä ketään tarvinnut niin kuin myydä, että meitä vaan ostettiin. Että niin kuin silleen keikkamyyjät on sanonut, että ei tarvinnut kun vastata puhelimeen ja just nimenomaan merkata kalenteriin, että mihinkä meette. Että silleen niin kuin, että nykyäänhän on hivenen eri asia, koska nyt on niin saakelisti materiaalia, mitä kaupata, että onneksi ei tarvitse olla keikkamyyjä eikä niin kuin levyyhtiön edustaja, että nykypäivänä. Ja sitten se, että miettikää sitä, että niin kuin me rakennettiin tavallaan se meidän brändi kaikki niin kuin itse, niin kuin ihan aasta ja ihan niin kuin tähän päivään, kun me nyt istutaan tässä, niin meillä ei ole kukaan niin kuin sitä rakentanut silleen niin kuin tietoisesti. Että te olette saanut vetää siellä ihan niin kuin glitterit naamassa, sä voit mennä vieläkin, eikä kukaan tule siitä sua arvosteleen. Ja sitten se, että, niin kuin, että kuinka nykyään rakennetaan ja sitten lypsetään se Kyllä. tavara ihan tyhjäksi ja sitten otetaan taas uusi. Joo. Ja sitten me luovitaan tuolla niiden uusien kanssa me nuoret aikuiset, Niin, että olkaamme ihan iloisia. kyllä. No ootteko te seurannut vaikka UMK:ta nyt tässä viime aikoina? No arvaa, kuka menee kenraaliharjoituksia katsomaan lauantaina, kun mä asun Tampereella tietysti, niin ostin heti ensimmäistä joukossa lipun sinne 13-vuotiaille tyttärelleni ja sitten veljeni 16-vuotiaille kaksostytöille ja mennään sinne ja mennään fiilistelemään. Ja sitten illalla toivottavasti näkee sitten vielä Viisut TV:stä. Onko suosikki No on Sara Siipola tietysti ja sitten Seksmanen. kova? Mä tykkään kyllä siitä Sarasta, näinkin sen tuossa just Tampereella olivat siellä treenaamassa. Että Ja hän on jotenkin näin. sympaattinen niin kuin muutenkin. Hän on sympaattinen, järjettömän niin kuin kaunis, ihana ääni. Pitää miettiä näitä, se on vähän kuin Michikissä show, kun lähdet nykyään umpkiin tonne. Ennen se oli sävellyskilpailu ja nykyään se on vähän jotain muuta, mutta se, että makea persoonallinen ääni on kyllä. Joo. Seuraavaksi sä vielä, Marko? Joka vuosi. Siis vuodesta Ei ole yksiäkään viisuja jäänyt. 74 lähtien niin on iskenyt meidän perheeseen viisukärpä. Niin. Se oli kaikilla varmaan, siis kaikilla meillä on, mä luulen, että kaikilla ollaan niin kuin Kaikki luksusta muistaa asti. Niin kuin, varmasti myös se sen, orkesterit missä- on ollut kuule Kyllä. Montussa soittamassa, kuule Se oli tipetit hienoa. ja systeemit. Se on ihan jäätävää, niin kuin, että mikä se on ollut Niin. jo silloin. No silloin se oli sävellyskilpailu, eli pohjat tulee samalla lailla ja sitten se erottuu se melodia. Se oli nimenomaan Ja mikä sävellys. niin kuin homma oli laulajalla, Kyllä. koska se teki sen kaiken. Ei ollut tanssijoita, ei ollut saakeli kyyhkyjä, mitään Ei. akrobatioita Niin. siellä. Että Mut siellä oli maailma vaan muuttuu. se biisi Niin. ja se laulaja. Kyllä, hienoja visuaalisia juttuja. Sitten taas voidaan niinku tehdä jokin. Ja ajattelen, nykyään pitää olla yksinkertaisempi. mitä enemmän kaikkea. Niin kuin pitäisi olla, että kuin nyt erottu sillä, että olisi hyvin minimalistista. Pieni voi olla kaunista myös, että ne joskus erottuukin sitten noissa isoissa. Niin. Mennään kaikki sinne, pistetään kaikki 90-luvun karvat päälle, mitä löytyy. Montas kertaa olette muuten ollut karsinnoissa Euroviisussa? 2 kertaa. Oletko ollut? Te olitte siellä Mm. Oliko se sitä ennen? En ollut. Kerro siitä vähän lisää kokemuksesta. Joo, no se oli, siis se oli silleen, että mä kattelin 2008 Suomen finaalia tyttöjä, mulla on 2 tytärtä, niin heidän kanssa olohuoneen matolla, muistan hyvin tämän hetken ja en pitänyt sen vuoden ehdokkaista ollenkaan ja sitten kilpailuhenkisenä, niin siinä tytöille tokasin, että pitäisikö isin mennä näyttämään. Niin, näyttämään. Että... Ja tässä vaiheessa olin ollut 7 vuotta niin sanotusti telakalla, enkä ollut tehnyt musiikkia millään tavalla, enkä keikkailu. Niin molemmat tytöt olivat, joo, no mitä hittoa. Ei siinä oikein voinut sitten mitään muuta kuin pistää projekti käyntiin. Ja soitin siis levyyhtiölle, että mitä jos. Ne innostui ideasta. Ja siinä oli, siis Sanihan oli samana vuonna 2009 Suomen karsinnoissa meidän kanssa. Joo, oliko se Sulla oli se- Tuopiaita Edelmanin kanssa vai? Sulla oli se Alvar Aallon suunnittelema pallotuoli. Niin, se oli se, en mä muistanutkaan sitä. Joo. Doctor, joo. Kyllä, tohtori. Tohtori, kyllä. Joo, ja sitten mä muistan, elokuussa oli Ylen pääkonttorissa. Meidät roudattiin sitten Cafe Karusellin. Oli lehdistötilaisuus, missä Joo. paljastettiin sitten sen vuoden osallistujat niin sanotusti. Ja mä muistan aina sen, että mulla oli Yrjön maku suussa, koska mulla ei siinä vaiheessa ollut biisiä. Okei.
elokuussa. Sitten hymyilevät. Nyt on hyvä hymyilet biisi siellä. Niin kuin, tulossa. no millä mielellä tämän vuoden kisoihin? Sille? Mä muistan tämän, Joo. tilanteen. Joo. Ihan kauhea tilanne. No, Siis, ei me ollut. ruotsalaisten tuottajien kanssa siis me raavittiin biisejä kasaan ja siis mitään järkevää ei syntynyt. Ja siis mä sanoin ruotsalaisille päivän, että lehdistöllä, että en mä voi täällä biisillä osallistua. Mä en yksinkertaisesti sit halua. Ja sitten mietittiin keikoilla kitaristin kanssa, yritettiin näppäillä riffiä ja kaikkea tämmöistä. Mutta sitten oli yksi lokakuinen, siis tämä lehdistötilaisuus oli elokuussa. Ja muistan hyvin, menin miksää Lari Takalan hakee Hyvinkäältä vanhalta XL5-studiolta keikalle, aurinko paisto perjantai, henkilöautolla matkustettiin. Ja mä sain sitten, olin edellisen iltana polttanut CDlle sitten sen Loose Controlin demon. Mulla on aina, että mä en luota pelkästään siihen sanomiseen, vaan mä haluan katsoa sen saman spontaanin reaktion myös kasvoilta, kun joku kuuntelee jonkun demon. Ja laitoin Larin sitten takapenkille istumaan ja lähdin siitä Hyvinkään studiolta sitten ajelemaan ja pistin CDn soimaan. Ja sitten sieltä tuli spontaani hymy sitten ensimmäisenä. Mä ajattelin, no tämä on kyllä tässä sitten, että tällä lähdetään. Mutta se oli jo tosiaan vasta niin kuin lokakuussa, että me joudun niin kuin 1,5 kuukautta elää sen niin kuin paineen alla sitten, että kun koko ajan on Niin, että se oli ihan hirveä. Ihana, kun sä muistutit tosta, kun ei. Mistä tietää tulee vanhaksi, alkaa muistella. Ja nythän tässä sitten, mutta ei lähetä tähän. Me vaan nuorumme päivä päivältä. Mutta kun sä sanoit ton, niin siis kun mehän oltiin sellaisella kappaleella Aikakoneen kanssa kuin Stay. Maki oli tehnyt tämmöisen biisin, mutta se oli tehnyt myös sille Laura Voutilaiselle ton Addicted to You. Eli se oli tehnyt sen ja sitten Ruotsin puolelle vielä jonkun, joo. Ja me tultiin toiseksi ja Laura voitti sen Addicted to You. Sitten mä sanoin vaan Makille, että Laurahan on kyllä ihan hyvä, mutta jätit meidät sitten niinku toiseksi, että pitikö tää nyt näin mennä, että ja siinä oli mun mielestä hyvät pöhinät ja me ollaan nyt Z-biisi itse asiassa tehty sitten uusiksi, koska on tämmöinen, tehtiin jo Euroviisuklubi. No itse asiassa, siis se on myös Seis on olemassa, mutta Stay, se oli se Euroviisu. 2. tultiin, eli se on ollut ja sitten on ollut Aikakoneen kanssa ihan hiljaa semmoinen biisi aikoinaan. Sitten tuli toi Doctor ja sitten Olen luonasi sun Edelmanin kanssa ja sen mä muistan, että 4. tultiin. Oliko se Samulin kanssa se Olen luonasi sun, joo. Se oli siellä, joo. Nyt näin kun muistan. Meillä oli vuonna 2008, kun se sitten oli kans silloin. Mikä se biisi? Se oli toi Cupido ja Niin. sitten 2012 me käytiin siellä Liettuassa. Sitten Meillä on samaan Euroviisukarsinnoissa. aikaan oltukö? Ei varmaan ollut. Minä vuonna sä olit siis? 2009. Sä olit sitten seuraavana vuonna, joo. Kyllä mä muistan sen. Juu, sen teidän biisin. Siis mä mutta nämä on jännitin sitä tosi hirveästi. kivoja tapahtumia aina. On. Mä rakastan, Siellä Liettuassa oli ihan mahtava niin. meininki. Ja siis se, että artisteilla on niin kuin, totta kai aina olisi kiva menestyä, eikä siinä mitään, mutta mun mielestä Kokemuksia. kaikki syksyn sävelet, kaikki No, tämmöiset, kokemuksia. että nähdään niin kuin yhdessä, kun ei koskaan nähdä, kun se on niin yksinäistä touhua tuolla tien päällä useimmiten. Sitten ajelet vielä yksin koko aika ees taas. Ja ihania pitkin. kokemuksia, koska joku Kiva UMK nähdä. ja siis Niin. oli Euroviisut silloin 2000, silloin kun mekin ollaan oltu siellä kaikki, niin ei se ollut UMK vielä. Ei. Niin jotenkin niin kuin makea nähdä se, kun se on niin hirveän pitkä, kun se alkaa aamulla ja kestää iltaa ja sitten jos pääset Niin, finaaliin, kyllä, sitten taas joo. sama show, niin kun se on niin iso prokkis niin kuin joo. kaikkineen. Se on kyllä ihan mahtavaa ollut nähdä. On. Joo. On ihana, joo, päivää käy Ei. pois. Että. Kyllä on ollut hieno. Muistellaanko menneitä vähän tässä ollaan, kun meni sen ikäisiä? Ei. Saattaa olla, että No vähän haluaisin musillaan. tietää Onko sulla tulevaisuutta. jotain Me kysymyksiä voidaan olla meille? koko yö No mä täällä. halusin, että kertoisit siitä Loose Control-biisistä, joka Loose Control. sulla oli siitä. Siis mä niin kuin dikkaan sitä biisiä ja siis just kun niin kuin puhuttiin, että kaikki Euroviisut on katsottu ja sit mä jotenkin niin kuin tykkään siitä. Mä tykkään ensinnäkin siitä, kun se on niin duuri. Niin kuin se on jotenkin jännä, että se on duuribiisi, koska kaikki pitää olla ne mollivoittoista ja semmoista niin kuin synkkää vähän ja semmoista vähän haahuilua. Mutta mun mielestä se biisi niin kuin on niin
siinä on niin positiivinen jotenkin se viva. Ja sitten mä niin kuin muistan, kun mä katsoin sitä silloin, just nyt jos puhutaan niistä Euroviisuista, kun Karoliinan vetää ihan niin kuin näin. Ja sitten Caprihan oli sulla vielä siellä taustoissa, niin mä muistan jotenkin se, mulla oli niin kuin hirveä jännitys siitä, kun Capri on ystävättäreni myöskin, niin jotenkin sille aina jännittää. Siis mulla on aina hirveä jännitys toisten puolesta. Mä jotenkin pystyn niinku kuvittelemaan se, että voi jumalaaren mitenkä tuolla jännittää. Moskovassa, kun pyöritte. Morjes. No, mutta tämmöistä se on. Mutta siis se, mä muistan, ja sitten mulla on ollut kunnia laulaa siis sun kanssa yksi kokonainen hiton setti Seinäjoella. Mä menin ihan muina Karoliinoina tuuraan häntä sitten tonne ennen Sorsan persukseen, niin katon, Karoliinalla oli, sehän oli kipeä tai oli jotain, että oli estynyt ja sitten niin meillä oli oma keikka sitten vieteen jälkeen, niin kuin siinä taisi olla yksi joku välissä. Sitten mä niin kuin mietin, että eihän mä sit pysty vetämään näitä biisejä. Mä pystyin vetämään ihan mainiosti ja oli ihan sairaan hienoa laulaa. Mä yritin, että nyt mä en voi vetää ihan täysillä, että mä pystyn vetämään oman setin ihan niin päätyyn. Oli niin makeata. Joskus voisi tulla vielä lauleleen. Mutta oli ihan sairaan makeata. Ja siis Lose Control on mun mielestä niin kuin yksi. Siinä on niin hyvä mesit. Siinä on niin hyvä groove. Siinä on niin hyvä meininki. Mä en tiedä, se on vaan jotenkin niin kuin, se on yksi siis oikeastaan lemppari teiltä, sinulta. Ole hyvä. Mä halusin kysyä vielä Wild Those People -tuotannosta. Tämmönen biisi kuin I'll Be Waiting. Voisitte kertoa siitä vähän? Se oli mun lemppari tältä Paranoid-levyltä. Joo, no siis se oli silloin, kun oli tämä Viisu-projekti ja sitten piti totta kai julkaista myös levy sitten siihen satsiin sitten. Ja, levyyhtiö antoi aivan järjettömän aikataulun, että sitten kun tuli tämä, että lähdetään edustaa Suomeen Viisuihin ja sitten piti sen muutaman parin kuukauden sisällä sitten saada levykasaa. Ja tämä oli sitten yksi semmoinen trupaduurikaveri, joka siinä Tukholman keskustassa siinä metron vieressä soittaa usein. Niin mun yksi tuottajista oli blokannut sitten, se vetää covereita siinä, mutta se vetää sitten kans niinku omia ralleja. Niin tämä blokattiin sitten siltä trupaduurilta tämä I'll Be Waiting -biisi. Ja eikä se nyt ollut sen takia, että oltiin niin epätoivoisia, että pitää Tukholman metroasemalta katusoittajilta käydä pölliin biisejä, mutta se oli vaan niinku tarttunut korvaa sitten se kertsimelodia tuottajille. Niinku, ja sitten oli vaan käyty kysyä, että on tämmöinen artisti, jolle tehdään levy, että mitä jos julkaistaisiin. Miten se teksti syntyi? Oh gosh, mä en ole tekstittämässä ollut sitä, että nyt meidän pitää soittaa tuonne Tukholmaan ja kysyä kiinnostavaa. Se ei ollut siis ihan hirveässä hyvässä ehkä haapeessa tämä soittaa, että tästä on kumminkin nyt sitten jo 15 vuotta aikaa, että voi olla, että on tuolla taivaallisessa orkesterissa No joo, mutta mä jotenkin kuulin, että siinä on niinku semmoinen niinku syvä kaipaus ja se oli jotenkin tosi semmoinen koskettava biisi. Joo, siis poiketen meidän bilemateriaalista, niin siinä on kumminkin niinku ihan oikea teksti, että ei ole silleen, että pitää aivot narikkaa ja vedetään laadidaadi ja sian saksaa, vaan siinä on kyllä niinku ihan oikea. Ja onpa kiva, että joku on kuunnellut meikäläisen biisin tekstejäkin. Kyllä. Joo. Mä itse kiinnitän tosi paljon huomiota teksteihin ja pidän semmoista tosi korkeata standardia itsellä siinä, että pitää olla niinku, että sen tekstin pitää niinku tuntua ja olla semmoinen. Kyllä. Mieluusti, että niinku, no mun niinku kriteeri on se, että se pitää niinku tanssittaa niinku sekä aivoja että raajoja yhtä aikaa. Joo. Puhutella kaikilla tavalla. Onko mainostaa, ne on semmoinen Onsyme-bändi, upea. Kyllä, Anzaim -yhtye, nyt 5. albumia tehdään. Oho, okei. Heti katsomaan. Kyllä. Suosittelen. Kyllä. Mutta kuuntelin sitä Paranoid-levyä ylipäänsä ja mun mielestä se on ehkä paras. Okei, no tää oli kiva kuulla, koska siis se tehtiin niin järjettävällä aikataululla ja sinne otettiin vähän, että mä on tosi hidas tekee levyä ja siis niin kuin päähäkin ja kääntelen ja kiertelen ja mietin asioita ja tältä tavalla, koska siinä ei ollut vaan aikaa, että sinne raavittiin kyllä kaikki mahdolliset biisit, mitä vaan saatiin. No mutta se on silleen vapautunut levy. Ja siis siellä on hirveän eri tyylistä musiikkia, niin kuin,
siellä on niin kuin, että jos jollekin ei Wild As People-fanille soittaa, niin ei varmasti tunnista osa kappaleesta meidän biiseiksi. Mikä on mun mielestä vahvuus siinä kohti kyllä, uraa. Kyllä. Kiitoksia tästä. Jep. No niin. Saiko siis mainostaa myös omia biisejä? Saa, totta kai. Kauhean mainostaa. Kyllä, nyt alkaa lähteä Mainos päälle. Joo. Tämä on Ei, mainos. Siis pakko nyt mainita niin kuin meidän viimeisin, että me tehtiin viime vuonna sitten tämmöinen kuuma kesäyö, että viime keväänä sain Markus Maisonilta, mä en tiedä, ootteko työskennellyt hänen kanssaan, niin hän laittoi vaan, että onko sä saanut tämän biisin, niin kuin, että ootko kokeillut tekstiä, mä että en kyllä muista tätä näin, että alanpa tekemään ja sitä aloin tekemään. Tuli ensin vähän, se oli jotain ihmissuhdejuttua, sitten mä että ei, nyt tulee liian niin kuin synkkää hommaa, että ei voi olla. Nyt jotain iloisempaa ja sitten yhtäkkiä välähti semmoinen lamppu. Siis mä oon järjestämässä festareita. Siis senhän pitää kertoa niistä festareista. Ja sitten kirjoitin niin kuin etukäteen tavallaan sitten, niin kuin, että minkälainen voisi olla sitten tämmöinen kuuma kesäyö Kuhmoisissa. Ja sitten aloin miettimään, että no siihen tarvitaan nyt fiittaajia juuri tästä, mitä puhuttiin, että muita artisteja, no Frederik tietenkin, meidän vanha tuttu. Sitten Jonne Sahanen kävi kääntymässä siellä T-livessä. Ja hän on siis Temptation Island, tämmöinen vähän bad boy, niin kuin sillä on, mutta tekee myös musaa. Mä olin sillä, että tässä voisi olla jotain, että mukaan hänet ja sitten Kuhmoisten kunnanjohtaja Valtteri Väyrynen. Sille tällainen konkkaronkka oli siinä ja siinä oli niin kuin maskara ja tämä Ostbastan niin kuin Markus Maisonin, että hän oli sen musan tehnyt ja sitten laulettiin ja se tuntui tosi hyvältä, niin kuin laulatettiin vähän eri puolilla Suomeen, niin kuin, että sitten sitä piti ja mun piti sitä festaria varten sit saada se, niin kuin, että sehän pitää saada ennakkoon, että me saadaan ylös se ensimmäistä kertaa tämmöinen järjestettiin ja siis tässä on todella, mä voin kertoa joskus, mitä kaikkea tähän kummallista liittyy. Siis mä oon voittanut tontin semmoisessa tonttikilpailussa, mistä, joo, ja mä lupasin siellä kilpailuissa, että mä järjestän tälle festarit, jos mä siis saan tämmöisen edullisen tontin. Ja niin kävi. Ja sitten niin kuin tästä se koko näin. Ja sitten tämä biisi tosiaan kertoo ja nyt siitä on tullut siis musavideo nyt ihan tässä näin tyylin näillä näppäimillä, mutta että aivan crazyä menoa, mutta siitä mä oon niin kuin tyytyväinen, että tiedättekö kuinka vaikea on just ehkä niin kuin päästä johonkin samaan soundimaailmaan tai semmoiseen ylipäätään, niin Reetu pyysi mua sanottamaan itselleen biisin niin kuin viime keväänä. Ja hän repi mut tavallaan takaisin siihen maskaramaailmaan, koska hänellä on vähän samantyylinen, se huumori on kanssa vasta ihan ylösalasin. Niin me istuttiin alas, se oli myös ensimmäinen kerta, kun hänen kanssa istuttiin näin. Yleensä hän niin kuin mulle pitchaa sen, niin kuin on aikoinaan, kun on tehnyt hänelle tekstejä, niin on tavallaan antanut idean ja sitten mä saan itse työskennellä. Mutta nyt istuttiinkin alas ja katsottiin toisemme, me räkätettiin ihan täysin niille hänen ideoille ja omillemme. Ja se oli tämmöinen kuupparäjähtää oli se ja se piti olla just ihan sellainen far out. Ja niin kiitos se kokemus, vei mut takaisin maskaraan ja yhtäkkiä mä kirjoitinkin niin kuin sillä samalla maailmalla, koska mä oon kirjoittanut sitten semmoisia niin kuin tavallaan ei läpällä tekstejä, vaan niin kuin oikeita tekstejä tavallaan. Niin se oli niin kuin, mä olin niin kiitollinen niin kuin sillä, että mä sain tämmöisen mahdollisuuden tavallaan sukeltaa takaisin sinne vanhaan maailmaan. Ja sitten myös se meidän laulusoundi, niin mä olinhan silleen, että wow, tämä niin kuulostaa paremmalta kuin silloin. Että me saatiin niin kuin sitten meidän se Mariakin niin kuin jotenkin paremmin hänen soundi, pehmeä soundi niin kuin siihen, niin mä olin vaan silleen, että se tuntui hyvältä, että vaikka siitä ei tullut niin kuin semmoista hittibiisiä vielä, niin se, että se tuntui tosi hyvältä saada niin kuin onnistua siinä, joka on melkein mahdotonta niin kuin pitkän ajan jälkeen tehdä jotain samaa. Joo, ja se ei ole niin kuin se ei ole niin itsestäänselvyys, että tuonne kun tulijoita ja menijöitä on niin paljon, kaiken A ja O tässäkin hommassa yrittänyt sanoa monelle sellaisellekin, joka niin kuin, vaikka ei ole paljon nimeä tai on uusia tulokkaita, ei ole iso levyyhtiö. Ota siihen viereen, niitä on ihan, puhutaan, jos tätäkään määrää, semmoista promoottoria, joka niin kuin tekee töitä, ei vaan soita, vaan kävelee, keskustelee radioasemille. Muuten mikään ei mene. Siellä tulee sähköisesti miljoona. Se on aivan turhaa. Se on niin turhaa touhua ja siitä mä oon niin kuin sanon ja yrittänyt nyt kun teen niin kuin omaa soolo-uraa tässä aikakoneen vieressä. 4. soololevyä nyt painan. Niin kaunis biisi, joka on nyt paikallisradioiden 1 tällä hetkellä ollut siellä ja pölisee siellä hyvää vauhtia, niin jos ei sulla ole sitä hyvää tiimiä, yksi, joka täysin hoitaa digitaalisen puolen, yksi, joka täysin vie radioasemilla, yksi, joka täysin keskittyy siihen levyyn tuottajana ja sitten all together ja niillä kemiat toimii, niin jos ei sellaista palettia ole, niin mikään ei mene kyllä eteenpäin.
Ja se on, niin kuin, se on ollut niin kuin pelastus tässäkin. Totta kai sitten pitää olla hyvä biisi. Mutta ei se nyt, kaikki ei aina natsaa sitten kuitenkaan niin kuin yhtä aikaa. Kaunis biisi tehtiin kansainvälisellä biisileirillä Vuokatis, missä niitä järjestellään tälläkin hetkellä. Sillä päättyi justiin vuosi sitten. Oli Jukka Paklund mukana ja Riku Rajamaa ja tein sitten, oli melodia päässä ja Riku ja nämä lähti soittelemaan niin kuin taustalle ja ettiin vähän niin kuin sointuja ja se jäi muhimaan sinne, kunnes mä sitten otin sen käsittelyyn ja jatkoin sen työstämistä, että kun itse pitää tehdä, kun itse pitää, niin kun itse tulloo tekee, hyvve. niin sitten Ite uskoo tekkö, niin siihen, kato tulloopi kun hyvve. alkaa uskomaan oikein lujasti. Kylläpä se on juurikin näin. Joo. Se on osimoilleen näin. En mä silloin 90-luvulla itsekään niin en tehnyt tekstejä. Siis tein tekstejä jotain diipadaapa runoja ja olen sinne runotyttö yksinäinen festarikävijä. Niin mutta nyt on ollut kiva kyllä, Timo tietysti pääsanottaja, niin ollut aina, niin on ollut kiva nyt niin kun lähteä tekemään. Joo. Ja siis 2000-luvun alussa myöskin, kun eka soololevy tuli, niin sinne sain tehdä. Sormusen Hannu sanoi silloin Universalilta, että nyt sitten vaan rupeat tekemään niitä tekstejä. Joo, ja sitten niitä vaan rupesi tekemään. Ja kun tekee, senkin on huomannut, että sitä niin kuin, ihmiset täytyy totta kai välillä ottaa sitä luomishappea. Eikä väkisin pidäkään tehdä silleen, että niin kuin vaihtelee sanoja ja tekee, vaan sehän on ihan hirveetä. Mutta että se pitää ottaa se, niin kuin aika myös. No joo, sanotaan nyt, että kyllä aikakoneen niin kuin teilläkin silloin alkuaikana ja teillä kaikilla se kiire välillä tulee. Ja kiirekin niin kuin on omalla tavallaan hauska juttu, koska se silloin saa pakottaa. Niin, silloin se tulee pakosti tehtyä, koska pienellä paineella. Kuitenkin, niin, se vauhti oli aikamoinen, että Maki laittaa, vaikka nyt olisi ollut vähän enemmän aikaa, niin silti se antaa 4 tuntia aikaa. No sitten rupeat vääntää ja kun kaikki pitää mennä just hänen niin kuin, melodian mukaan, miten se on ne ajatellut, niin siinä meni sitä aikaa tietenkin jonkun verran. Mutta sitten kun siihen oppi siihen hänen niin kuin sävellyksen tyyliin niin kuin tiputtelee sanoja, missä piti olla myös jotain sanomaa. Niin. Messagea. Ne ei ollut nyt niin kuin kovin filosofisia, mutta siellä oli kuitenkin jotain, että ne ei ollut mitään purkkaa meilläkään, väitän. Kyllä Veeran kanssa niitä pääsääntöisesti tehtiin, että seula oli siinäkin kova, että no, itse tein sitten just tietyt biisit yksin ja sitten 2 istuttiin joissain ja sitten Alex ja Vertsu teki, Alex teki yksi. Et yritettiin pitää se vaan semmoisena niin kuin omana niin kuin tuotteena niin sanotusti tämä koko paketti kasassa, että oman bändin, olisiko Vaahterapuu ollut sitä ainoa aikakone, joka tuli muualta, Alikosken, joo. No se olikin sitten se, mutta tuliko kumpi se tuli eka aikakoneen Vaahterapuu vai Movetronin Koivupuu? Ei kun siis nehän tuli ihan samaan aikaan. No sekin vielä, niin. Siis siinä oli joku semmoinen, että ne tuli kato ihan niin kuin tiedätkö, ja siitä oli peräkanaa, joo. Että kuka nyt, mikä tämä nyt on? Kuka nyt ne on nyt matkinut ja kuka on matkinut ja ketä on matkinut ja miksi on matkinut ja ennen kaikkea, että what the... Mutta ne tuli joo. Miten nyt sattukin sitten? Mutta joo, se oli se mun varmaan Sani-biisi, aikakonebiisi, se Allan Vaahterapuun, koska mun mielestä se oli jotenkin niinku, mutta mä muistan Odota-biisistä silleen, kun teillä tuli se silloin joskus 100 vuotta sitten, niin 102 vuotta sitten suurin piirtein. Niin 30 vuotta sitten. 130 vuotta. Mä muistan sen, kun mä katsoin uutislähetystä Yleltä ja sitten teillä oli kuvaa sieltä jostain ostoskeskuksesta. Olisiko ollut Itäkeskuksesta? Joo, oli taisi olla. Kato, mä muistan, kun siellä oli pysäytetty, kaikki noi liukuportaat. Kun ihmiset seisoi niillä liukuportailla ja kakarat siellä, tiedätkö, ja anteeksi, lapset. Poliisit katua. Poliisit oli siellä, kato, ja sitten silleen niin kuin te vedätte siihen karvat ja PVC-pölyä vaan niin kuin, ja oli niin kuin kuvaa niin kuin aikakone tämmöisestä niin kuin hullaantumisesta ja jostain maniasta. Ja sitten mä muistan aina, kun se loppui odota! Se loppui ja sitten se meni takaisin sinne studioon. Musta se on jotenkin niin kuin jäänyt elävästi mieleen, mutta silti mun mielestä toi Alla Vaahterapuun ja Alla Koivupuun, että siis samat, ne tulee niin kuin samaan aikaan. Mikä helvetti. Ei mitään muuta nimiä. Ei mitään ihmejuttu. En mäkään osaa sanoa mitään. Ehkä noi meidän ukkelit voi tietää jotain.
Niin. On kanssa teksti kuin alla punkkipuun. Ehkä se tulee. Nämä pitää kaikki peräkkäin, kuulkaa, rundilla vetää nyt. Joo, kyllä. Joo. Ei, se ei ole vielä valmis, mutta se on silloin aikojen tämmöinen demo. Ei sulla mitään puubiisiä ole mitään. Äkkiä nytten. Kannattaa olla alla saarnipuun. Kartsan pitäisi tulla varmaan tälle rundille sit kanssa. Kaikki tämmöiset puut. Tapion alla saarnipuun. Joo. Sponsored by Metsähallitus. Jep. Joo, se on se Metsä Group nyt. Kyllä, se on, näin on. Vessapaperit meillä. Voisitko Sani kertoa mulle vähän tuosta Pidän sulle paikkaa -nimisestä biisistä? Onko sulla mitään suhdetta tähän biisiin? Onko tää mun biisi? 2015 on Aikakone julkaissut tällaisen kappaleen. Onko mä laulanut siinä? Onko mä laulanut siihen? No et välttämättä, mutta voit kertoa myös Sirius-nimisestä kappaleesta. No sen mä voisin, joo. No niin. Joo. Tämä bändihän nyt siis vietti 30-vuotisjuhla syksyään tässä nyt ja tehtiin todella menestykäs tämmöinen konserttikiertue. No, paskanmarjat, mutta sanotaan nyt näin, että ihan kivasti oli ja oli kiva, kun väkeä oli kuulen näin. Juu, oli hyvät pöhinät ja näin poispäin ja niin avaruudessa kuin Aikakone on yleensä ollut tässä nämä kaikki ajat, niin Sirius on yksi semmoinen paikka, mihin voi ihminen mennä. Mä en oikein tiedä, tämä biisi, kun Maki on laittanut tämän silloin aikanaan, niin Maki tekee aika pitkälti sen tuotantomaailmaan sinne, että siitä saa vähän semmoista jotain koppia siihen sanotukseen. Kaikki just perhosten yöt ja opettelen salaa, mitä on vääntänyt joskus, niin niissä on semmoinen niin kuin, semmoinen moodi, mitä mä haluaisin niin kuin vetää enemmänkin. Ja Siriuksessa on itse asiassa pikkusen semmoinen, vaikka se on nopea biisi. Niin no se on tullut sitten siinä kohtaa se teksti varmasti rakastumisen aikoina, koska peiton allehan siinä mennään. Ai se meni ihan sitten peiton alle, että... Jaha. Mun on pakko tähän väliin kommentoida että kun sä puhut, että kaikki avaruus ja hiljaisuus ja peiton alle ja muuta, niin mikä siinä oli siis muuten 90-luvulla, että piti olla siellä avaruudessa niin kuin koko ajan, koska meillähän oli siis Tellusnainen biisi. Aivan! Ja meillä on levyn kansi, 3. aste levyn kansi, semmoinen niin kuin, että siinä on niin kuin avaruusraketti ja siinä on niin kuin tämmöiset Spaceman-tyyppiset meiningit ja niin kuin kuvissa ja kaikkea. Ja tähän on vastaus. Se on jännä juttu, että silloin, oliko muita orkestereita, ketkä oli avaruudessa? Varmaan moni ajattelee, että hitto kun ei mennyt raketilla kuuhun. No kyllä siellä taikapeililläkin on varmaan joku Venus. Joo, Aikakone ja Movetroni, kun raketilla kuuhun ja jäisi sinne vaan, eikä tarvitsisi kuunnella enää, mutta... Kyllä mä luulen, että ihmiset halusi silloin, kun nimenomaan siis se selitys tämä lama-aika. Aikakone, Movetron. Onhan siinä bändien nimekin niin kuin jo ihan niin kuin, tiedätkö sä, tämmöinen niin kuin, siis katsotte, Movetronihan nimenä on just niin kuin keksitty, että siinä Isomäen Timo keksi, että siinä pitää olla, nyt siinä pitää olla sitä liikettä ja sitten siinä pitää olla se Tron, koska Star Trek. Aikakoneella voidaan tulla teidän aikaan, me voidaan ihan mennä missä vaan. Yeah. Here we are. Pyöriä tuolla, mutta lamaa elettiin silloin ja haluttiin selkeästi väriä. Ihmiset kaikilla oli mennyt firmat lakoon, konkursseja, perheet ja vähän sama tilanne periaatteessa kuin nyt, kun kaiken maailman koronat ja tämmöiset niin tulee sekoittaa ja vie ihmisen elämän täysin. Taas lähdetään nollapisteestä, että kyllähän se juilii menemään semmoinen homma. Niin sirkushuvia ihmiset kaipaa. Niin, ne kaipaa ja sitähän me nyt tässä yritetään tarjota. Ja siinäkin, että tulee tämmöisiä avaruushenkisiä, niin varmaan just, että mennään pakoon sinne toiselle niin kuin planeetalle. Että nythän kuitenkin toi on, Tesla-ukkelit on menossa joko vaan vahtiin Marsiin. Että kyllä tässä niin kuin kauhea kaipuu sinne avaruuteen on edelleen. Nyt kannattaa tulla keikoille vähän katteleen sitä avaruusmeininkiä jo, että Niin. Sakelta mä halusin kysyä tästä 2014 julkaistusta Tänään, tässä ja nyt biisistä. Mitä sä haluat tietää siitä, no, niin fiiliksiä vai? No se, että kun sanoit, että tämä uusi biisi oli niin kuin vaikea tehdä. Tai ei ollut vaikea. Okay. Ai niin, siis toi nyt niin, tämä tai ihan Kuuma kesäyö.
Ei se ollut vaikea, se oli kivaa. Niin kuin siis, Okei. en mä kokenut sitä vaikeana, mutta mä niin kuin on vaan silleen taas nöyrästi otan sen vastaan, että on saanut tommosen kokemuksen niin kuin uudestaan tavallaan paluu sinne. Okei. Se tuntui niin kuin jotenkin käsittämättömältä. Siis niin kuin jotenkin, tämä kuulostaa nyt todella oudolta ja mä en tiedä voiko tätä edes tuonne laittaa, mutta siis kun mä laitoin paljon niin kuin omaa rahaa kiinni siihen festivaaliin, niin mä oon valmis maksaa, että mä sain sen ton biisin ja yhden kerran onnistumaan tolleen, niin se, ehkä te voitte musiikintekijänä ymmärtää sen niin kuin tavallaan, että se raha ei, niin kuin, sitä voi mitata niin kuin siinä, että jos saa sen kokemuksen, niin se tuntuu tosi hyvälle. Että vaikka se olisi vaan itselle, vaikka ei niin kuin se just sillain breikkaa, niin mutta mun täytyy paljastaa, että musavideo on kyllä aika raju, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu. Tässä on, Joo. Joo. tässä on nyt muuten se tosiasia, että onko meillä kellään semmoista varsinaista levyyhtiöä niin kuin taustalla, että nyt just nimenomaan, että kun tehdään jotain, niin aika lailla pistetään niin kuin välillä vähän niitä omia Kaikki pennosia omat. niin kuin likoileen, Kyllä. että Just ennen näin. vanhaan oli isot levyyhtiöt, Kyllä, BMG jotka- ja Universalit ja Polygrammi meillä silloin ja niin kuin Joo. teilläkin ja Joo. Universali myöhemmin ja mikä sulla oli kans iso firma, oliko se BMG, millä sä olit? BMG, eli nykyinen Sony. Niin. Me ollaan kaikki isot levyyhtiöt Kyllä. käyty läpi, mutta sekin, että kun ei niinku välttämättä sinne edes halua mennä. Mä Niin. tykkään kyllä sitten, jos siellä on hyvä niinku porukka, joka niinku kuuntelee ja se on nimenomaan se tiimi, mutta ei sitä, ne on käyty niinku läpi ja sulla on paljon enemmän vapauksia laittaa just silloin biisi ulos, kun haluat. Ja sitten, ettei jää millään tavalla vahingossakaan niinku lukkoon, että no katsellaan, me laitellaan sulta Joo, sit tässä on parin vähän muita vuoden juttuja päästä ensin sitten. alkuun ja katsotaan sitten tätä teidän laitetaan juttua. kannit ja lannit ja pönnit tuohon eteen ja katsellaan myöhemmin. Sä voit jäädä niinku sinne niinku lukkoon. Mutta sitten, että mua naurattaa just tämä, että artisti maksaa. Niin se pitää niin Pystyisikö tekemään paikkansa. samaan aikaan, Että- jos sä olisit jossain Niin, firmassa, niin juu. pystyisikö tekemään, niin kuin itsekin teen solouraa Niin. samaan aikaan ja sitten Juu. bändin kanssa, niin et todellakaan pystyisi tekemään todennäköisestikään. Juu, no ei välttämättä joo, mutta tuolla on paljon kyllä maailmalla onnistuneita juttuja, että on meidän jengi aikakoneessa ja pystyy sitten, voi tehdä niin kuin toisenlaista musiikkia, mutta se, että justiin oma kustannetta tällä hetkellä ja on mennyt jo vuodessa niin paljon, että ihan naurattaa, mutta just se, että tulee se hyvä fiilis ja uskoo jokaiseen biisiin. Ja se, että koronan jälkeen vielä sitten kaikki ne tukirahat on todellakin laitettu sinne. On mennyt kyllä moneen kertaan ja omat ja Ja vielä omat tukirahan päällekin niin, kaikki. niin, mutta että saa sitten kättä pidempää, kun ei ole sitä rahoittajaa tai ei ole ollut tuolla nyt niin kuin pyytämässä sen enempää missään, mutta isoista levyyhtiöistä on myös hyvää se, On että siis, siellä on siinä on suuret hirveä turva, koneistot niin ja kuin siis on, ne ja laittaa sit se- paljon rahaa Kyllä. mainoksiin Ja videoihin ja niin, muihin, koska niin. ennen vanhaan paljon tehtiin videoita, siis niin kuin paljon enemmän kaikista biiseistä on niin kuin joku videotallenne olemassa melkein niin kuin sieltä 90-luvultakin, niistä hittibiiseistä varsinkin. Niin kunhan on hyvät, sinkkubiiseistä. hyvät ehdot niin sanotusti ja niistä pidetään kiinni, niin ne tekee niitä suuria areenastaroja, jotka käy sitten joka viikonloppu areenalla vetämässä. Se on Mutta siis isoja keikkoja meilläkin on ollut, että vaikka ei meillä mitään firmoja olekaan taustalla, että ihan vedetään niin kuin kotisohva pohjalta tyyliin, niin eikä jaksa tapella. Että eikä meilläkin tarvitse ei tapella, tarvitse luojan tapella, kiitos. mutta että, eikä vängätä. niin, ei tarvitse vähenee ne tappelupukarit siis siinä Maki ja mielessä. Jukka on hyvin hiljaa, Maki, kun sä sanot ja mä sanon, niin ne on ihan hiljaa vaan ja ne tekee niin kuin me sanotaan. mammat tulee kepillä. Homma joku On ne toinen alkanut mamma kuunteleen sinne. enemmän kyllä vähän, mutta siis tarkoitan, että Kyllä puolin ja toisin, hei. Ihan nekään puolin ei ja toisin jaksa kuunnellaan. lähteä tuonne, niinku, kun ne on kuitenkin, Makikin meillä pitää omanlaisensa persona, mutta pitää nimenomaan puolia, bändin puolia. Aina pitää bändissä olla se, joka ottaa sen paskan Kyllä. vastaan ja käy lyömässä nyrkkiä pöytään, että kun kaikki käy sitten koko aika säätämässä, niin se menee ihan semmoiseksi. Sanotaan näitä Niin. tekniikka-asiat, että luojalle kiitos, bändissä on joku ihminen, joka ymmärtää, koska itse en sitä ymmärrä. Olikohan meillä jotain? Voitko Sakki ihan hetken jatkaa vielä siitä Ei me yhtään keskeytetä biisistä? sua. Eikö se ole oikein hyvä? Ei. Niin mikä se oli tänään tässä ja nyt, niin mitä Niin. niin kuin siitä, että mikä kokemus Kerro se oli? vähän siitä, että miten se erosi vaikka siitä No se oli Ysäri. esimerkiksi, niin kuin, tämä oli siis Kalle Pakarinen, mun tämmöinen yksi niin kuin musiikin kirjoittamisystävä Kuopiosta, niin pyysi tämmöistä tekstiä itse asiassa niin kuin Big Brother niin kuin maailmaan joku 4 vuotta aikaisemmin.
että kirjoita siitä teemasta. Mä kirjoitin sen, mutta sitten jotenkin se ei ehkä istunut kuitenkaan. Siinä oli ehkä jotain maskaramaista jotenkin siinä slangissa tai semmoisessa, niin se ei oikein, hän demotti sen, mutta se ei mennyt mihinkään. Ja sitten kun tuli tämä We Want More, mihin pyydettiin, ja siellä sanottiin, että no siinä oli sitten kuitenkin laitettu Jaakko Salovaara ja sitten oli Perttu Mäkelä niin kuin laitettu meille tavallaan täksi tiimiksi, että kenen kanssa tehdä, mutta sitten taas minä Tapani mukaan silleen, että change of plans, sellainen, että täältä pesee. Meillä on biisi, joka kertoo reality-tv:stä ja me ollaan siinä reality-tv:ssä. Ja sitten mä kysyin Kallelta, että olisiko mitenkään mahdollista saada tätä biisiä meille ja sanoin, että ota vaan, että se ei ollut menossa mihinkään ja näin saatiin ja sitten, niin kuin, sitten Salovaara ja sitten Perttu niin tekivät siitä sitten tämmöisen oman version. Toki he sitten myös oli erittäin hyvästä Assa Vesan kanssa, mun mielestä tuli myös uudet versiot, mutta se kappale oli aika raju. Siis mä muistan, kun nämä tuottajat oli itse, että aika rajut sanat silloin, koska siinä oli niin kuin, se oli aika raadollinen. Se oli niin kuin, nyt siinä ei ollutkaan enää vitsiä, vaan se oli tosi kyseessä. Siinä puhutaan jotenkin, että miten silloin, että jotenkin kuka on tämän matsin voittaja, se selvii mainoskatkon aikana. Jotenkin areenalla sut raadellain puhtaaksi nuollaan. Siis tavallaan se, että sä myyt itse sille televisio-ohjelmalle. Se oli niin kuin se ja kyllä mä koin, se oli aika karsea kokemus suoraan sanottuna se kaikki, mitä siihen liittyy. Että kaikista kivointa oli se esiintyminen. Se oli niin kuin siistiä, mutta muuten se oli just sitä, mitä mä olin ajatellut etukäteen, kun mä kuulin sen koko idean. Mä olin se, että apua, ei kiinnosta tuollainen maailma ollenkaan ja niin kuin, että miten siinä käy, niin se oli just semmoista, että yritetään vaan nyhtää sitä, että mistä niin kuin se tulisi se riita tai semmoinen, että se oli niin kuin se lähtökohta oli kamala. Että meidät tuodaan yhteen ja sitten, että mikä meni pieleen, niin siis vaan, että kun se olisi ollut, meillä on paljon ihania muistoja, niin se oli ihan niin kuin jotenkin älyvapaa se, ja sehän oli otettu tämmöisestä formaatista Englannissa, missä oli niin kuin poikabändejä ja tyttöbändejä. Eihän se nyt istu edes, kun meillä on ihan toisenlainen lehdistö ja se kulttuuri on tosi erilainen, niin se ei ollut mennyt kyllä maaliin, niin kuin, että siellähän niin kuin muillakin bändeillä sitten oli, että joku itkee siellä täysin ja semmoisia niin kuin ihan ihmeellisiä tilanteita, mutta sitten taas jos ei olisi ollut sitä ohjelmaa, niin mä en olisi nyt tässä, koska se toi meidät yhteen ja ekaa kertaa mä aloin ajattelemaan silleen, niin kuin, että no miksi tätä ei voisi niin kuin tehdä, koska se kaikki toimii ihan yhtä lailla, niin kuin, että kaikki ties mitä tekee ja se tuntui tosi tutulta ja hyvältä, se esiintyminen. Niin tavallaan se oli se sitten tavallaan, joka sysäsi kuitenkin liikkeelle, koska sitä ennen mä olin vähän silleen, että ei, kun mä teen kaikkea musajuttuja, mulla on semmoinen pop-punk-bändi, jota mä oon vienyt maailmalle 10 kiertuetta sille itse järjestänyt ja meillä on 1 miljoona soittoa saatiin Spotifyssa niin kuin tämmöisen pienen niin kuin yhtiön kautta, eli on ollut tosi yrittelijäs niin kuin muualla. Niin mä en niin kuin tavallaan nähnyt sitä, että minkä takia niin kuin tämä täytyisi olla se, kun mä oon niin kuin sanonut sen tavallaan statementtini silloin. Mutta sitten tuli sillä, että tämä on kivaa. Tämä on tosi kivaa ja niin kuin, miksi ei? Ja siitä se, että kiitos sen ohjelman, vaikka se oli aika hurja, semmoinen ehkä jollakin tavalla henkisesti puoli vuotta sitten. Kyllä mä uhkailin jo sillä, että mä lähden menee täältä näin tyyliin ja mietittiin jo niin kuin sillä, että millä ne rahat hommataan takaisin. Sitten olisi pitänyt maksaa jotain sakkoja, jos sä lähdet, mutta kyllä sitten sen kesti niin kuin läpi ja niin kuin, eihän siinä mitään. Ja sitten lopputulos on kuitenkin se, että saatiin niin kuin se porukka kasaan ja sitten 2019 oli niin kuin sitten oli 3 keikkaa. Ja Minä vuonna se ohjelma tuli? se oli 2014, joo. Silloinko se jo tuli? Joo. Se niin pitkä. Ja no on. Niin, äläs muuta sanoa, niin kuin ihan hetki sittenhän se oli. Muistanko se tuli? Joo. Mutta jotenkin sitten kuitenkin siinä sai sen viimeisen sanan niin kuin siihen lauluun, että sen sai sanottua, että tässä se on mistä kana Niin se on aika vakava pissii. biisi. Niin se on loppujen vakava. lopuksi. Niin kuin vaikka siinä on niin kuin bilettä ja kaikkea semmoista niin kuin viinivirtaa. Siinä on sitä teidän huumoria ja niin, semmoista jollain tiettyä, tavalla. Niin. Mutta sitten siinä on ironista sävyä tavallaan. kyllä. Niinpä. Mutta se oli selkeästi niinku synkempi. Se oli synkempi. Ja ehkä tietenkin se on rock-äijä, niin kuin on tämä Kalle, niin tavallaan siinä ehkä niin kuin kuului siinä musiikissa niin kuin sitten se. Ja sitten taas noi Salovaara ja Perttu toisen niin kuin konemaailmaan sitten lähemmäs. Mutta joo, mielenkiintoinen sekin toki. Joo. Hauska kuulla kyllä näitä tarinoita. Joo, kyllä. Joo. No niin. Aika. Hyvä huokaisu. Joo. Huhhuh, mihin Mutta ne siis vuodet kaikki on meni? aina sattumaa, tiedätkö Niin. että jos menee niinku tollain noin, että johonkin tommoseen. Niin Juu. Ja sitten sama homma silloin Movatronilla kuin 2007, kun mä olin jossain hitsin 9 ysärikiertueella, missä oli mukana muitakin artisteja, Joo. bändien laulajia, niin kuin yksistään Dattinauhat lauloi Juu. silloin. Ja mä olin siellä 5 Movatronin biisiä ja sitten mä laitoin Jukalle viesti. Mä kysyin Jukalta ja Timolta, onko ok, että menen tänne Movatronin nimikkeellä. Ja Joo. sitten seuraavana biisinä tehtiin Eikenen. Ja seuraavana vuonna tehtiin sitten Eikenenkään maa. Ja sitten tässä. Mikki, sä et sano nyt Mikki, mutta kai se kuuluu. Joo, niin en sanonutkaan. Mä unohdin, mulla on mikki.
Joo. Niin, no, Mut se on ihan loistava biisi. Mutta siis ihmiset ei, siis hirveän moni luulee just, että esimerkiksi että aikakone niinku ei kierrä, tai onko se niinku vielä olemassa siis. Repeilee. Se on ihan Ääninainen tuolla aivan äänimies repeilee tähän ihmeissään, meidän helvettiä täältä. tällä chi-chi. Vitsit mitä häröilijöitä. Just sen takia, kun ei ole koko aika biisejä radiossa, Saakeli. uusia biisejä ja vanhat Vaihtaa soi. jalkaa kuin Dame Edna konsana. Ollaan kyllä elossa koko ajan tässä. Sulla on Ai siellä. saakeli, nyt rupeaa vetämään suontakin. Jaha, suontakin rupeaa vetää jassoa. Rock and roll. Niin. Tauko. Ei se on niin justiinsa. Mitä jäänyt tuomia. Saanko vielä kysyä Movetronin biisistä? No ei sitten. No mulle just tältä Ei kenenkään maa-levyltä niin nousi Asfaltti liikkuu -niminen biisi niin kuin vahvasti silleen niin kuin kärkibiiseihin. Kärkikahinoihin. Niin, kyllä. Nyt on semmoinen biisi kyllä kyseessä, mistä mä en niin kuin varsinaisesti ole paitsi siis tiedän nyt tietysti, koska siis siinä puhutaan niin kuin moottoripyöräilystä. Jep. Ja se on Jukan perversio hommaa, että mä luulen, että se on varmaan niin kuin tullut, kun yleensä on ollut silleen, että ensin on niin kuin melodia ja sitten tulee teksti. Ja mä en itse asiassa muista, että onko Asfaltti liikkuu Timo vai Jukan teksti. Koska Jukkakin tekee jonkun verran tekstejä kiinni ja sitten Jukka tekee niin kuin vaimonsa kanssa. Mä en muista, onko tämä semmoinen biisi, mutta siis siinä on vaan se, mä muistan, että siitä oli kiva laulaa ja kaikkia siis sen Ei kenenkään maa-levyn biisejä oli kiva laulaa, koska ne oli tavallaan sitä comeback-hommaa niin kuin silleen, että tultiin uudestaan ja siinä oli vähän eri soundimaailma kuin silloin, mikä jäi sinne 90-luvulle. Niin Mutta se on siis, mutta sitä biisiä ei ole, siitä on toivottu joskus keikoille, mutta ei ole ikänä esitetty keikoille. Toivon, että soitatte sen keikalla joskus. No voi olla, että soitetaan, voi olla, että ei soiteta. Hyvä nimi. Joo, se on hieno. Ja se on hieno biisi nyt, kun sä sanoit sen. Se on niin. sävellyksenä tosi Siinä on upea. tosi hieno sävellys nimenomaan ja siinä on hieno toteutus myöskin, että se niinku on se Kasvaa. tuotanto siinä kyllä. Joo, se just Kuuntelen nimenomaan. heti Siinä on hieno kotimatkalla soundimaailma. tuon. Jep, ja koko Soundimaailma levyllä on tosi kyllä. hyvä Joo. soundimaailma kyllä. Yes. Jos tää Ei kenenkään maa -biisi, niin kuulin sen ekaa kertaa, niin oli silleen, että wow, tää on Movetronin paras biisi. No se on hyvä biisi ja se on meidän setin aloitusbiisi aina, että sillä lähdetään liikkeelle. Ei kenenkään maalla. No mikä on sitten sun tuoremmista biiseistä sitten tavallaan oma lemppari? No tietysti artisti sanoo oman biisinsä, eli sitten oma tekstittämäni kappale Sut haluan, joka oli toissa kesänäkö se, mikä vuosi nyt on? 24. 23 kesällä, kun me oltiin keväällä. Mitä se nyt oli? Oltiin Kemissä keikalla ja Jukka on, ja olen itsekin ystävystynyt meidän monien niin kuin fanien kanssa ja mä en pidä heitä enää edes faneina, vaan on meidän ystäviä ja kavereita. Ja on semmoisia porukoita ja mä en muista nyt mikä ysäriporukka oli sitten Kemissä, heillä oli bileet siellä jossain seurantalotyyppisessä ratkaisussa ja sitten mä olin Kemissä itsellä keikka Movetronilla. Sitten Jukka sanoi, että voisitko tulla, mennään käymään kun pyysivät ja mä sanoin, ei voi vitsi, mä oon väsynyt ja no joo, no mennään. No kun siellä on tilanne nyt päällä siellä hommissa, että Jukka tiesi, että siellä oli noin 20 ihmistä ja siellä oli näitä pariskuntia, ketkä on meidän keikoilla käynyt paljon, niin siellä oli tilanne päällä semmoinen, että yksi pariskunta, niin tuleva rouva oli siis aikonut, että hän haluaisi kosia sitten siellä bileissä. Tätä poikaystävää on ollut joku 20 vuotta yhdessä about. Ja no sitten me mentiin Jukan kanssa sinne. Jukalla oli akustinen kitara mukana. Me laulettiin Alla koivupuun ja sitten me oltiin sovittu sitten siellä yhden järjestäjän, yhden tytön kanssa, että hän tiesi sitten tästä systeemistä ja sitten tämä tuleva rouva tiesi ja kukaan muu ei tiennyt. Ja sitten Alla koivupuun biisi lauletaan ensin, sitten kertosäe, sitten mä keskeytän sen ja Jukka soittelee silleen din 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 din. Sitten mä rupean spiikkaan, että täällä on nyt jotain tosi tärkeää asiaa jollekin ja tässä sitten, ja sitten siinä oli tanssilattia ja sitten hän siinä nuori nainen sitten polvistui miehen eteen ja tuletko miehekseni -tyyppinen ratkaisu ja se oli niin ihana, mä olen ihan porvasi. Kaikki itkesi ja Jukka yrittää siihen soittaa ja sitten me jatketaan vaan koivupuun biisejä ja sitten kaikki laulaa ja lopulta kaikki oli hyvin. Ja mikrofoni kädessäni, niin Ristinolla vie sitten siihen Raikuli-biisiksi loppuun ja siitä tuli sitten biisi Sut haluan, koska mä tein sen suoraan siitä, että eessä sun polvistuun haluan, sut haluan, niin mä aina spiikkaan Sut haluan biisin, kun se on meidän ehkä mätöin biisi tällä hetkellä setissä. Mä spiikkaan aina sen silleen, että nyt tulee tämä Movetronin häävalssi kaikille tuleville aviopareille, sit hirveä
Siinäpähän sitten vedätte ihan omaan tahtiin, mutta mä tykkään niitä. Mä tein itse sen tekstin ja mun mielestä siitä tuli tosi onnistunut ja missään radioissahan se ei ole soinut, mutta se soi keikoilla ja ihmiset laulaa sitä. Se on ihan mahtava biisi. Mä tykkään niitä. Siinä on hyvä meininki ja se on aika siellä lopussa, koska silloin mulla aina loppuu happi, mutta on sen jälkeenkin viestibiisi. Jep. Se on teidän Metal Lane biisi. Se on meidän metal. Jo siinä oli se, että mä sanoin Jukalle, että tee semmoinen vähän Rammsteinia ja vähän jotain semmoista ristinollaa. Niin kuin se. Ja se oli mun mielestä just siinä. Yes. Just. Hyvin onnistuu. No niin. Kiitos tästä. Lopetettiin. Tehdäänkö me toinen osa vielä perään? Tehdäänkö me toinen osa Vol 2? Joo, No niin.